Moro, sä tulit katsomaan tää Amskin podiaksoa, kiitos siitä ja tervetuloa. Mä vähän varoitan, että tässä ei ole ihan hirveän hyvä äänenlaatu, koska minä unohdin pistää mikit päälle, tai no mikit oli päällä, me kuultiin toisemme, mutta mä en nauhoittanut sitä, joten tää ääniraita on tullut näistä kameroista. Tuottaja teki parhaansa, mutta laadukkaita jaksoja löytyy 25 kappaletta Spotifysta nimellä tommiarska.show, ja tokakausi, mikä alkaa tossa ehkä alkusyksystä, tulee kuvan kanssa YouTubeen ja pelkkänä äänenä Spotifyhin. Niin jos sä haluat katsoa näitä jatkossakin kuvalla, pistä tää kanava seurantaan, ja jos pelkkä ääni riittää, niin sitten pistä spotteri, mutta pistä vaikka molemmat ja mun kaikki tilit ja kaikki muutkin, ja laita mulle vaikka MobilePay-rahaa tai jotain. Toi oli vitsi toi vikailla laita. Mutta joo, ei siinä. Hyvää jaksoa. Moi moi. Sori, että mä olin niin stressaantunut aikaisemmin. Mä en tiennyt silloin vielä, että kaikki tuleekin olemaan ihan hyvin. No niin, Amski ja Bamski. Tervetuloa Tommi Aski Showhun. Kiitoksia, erittäin mukava olla täällä. Kiva, että pääsit tulee. Mä olin jotenkin... Soit sanoa, Vehti. Mä sanoin kiitos. Sori, mä heti keskeytin. Mä haluan aloittaa tälle jalalta tätä jaksoa. Mä heti keskeytin puhun päälle. Kiitos, että pääsit tulemaan. Erittäin miellyttävää olla täällä tänään. Kiitos, että sain tulla. Mä olin siis jotenkin miettinytkin, että tuun pyytämään sua, mutta sitten mä jotenkin en sitä tälle kaudelle saanut, niin kuitenkin mahtuu, mutta sitten tuli joku TikTok-live, ja mä olisin, että hei vitsi, tuu pori. Kyllä kannattaa vierailla TikTok-livessä. Joo, tää oli ihan kiva ylläri. Ja sopii mainiosti tähän päivään, koska mä oon muutenkin täällä isolla kirkolla. Jep. Niin Mennään sinne tanssahtelemaan. Nimenomaan. Ai niin muuten, nimipäivät. Me käydään joka viikko nimipäivät läpi. Okei. Joo, mä menisin unohtaa. Mä olin yllättynyt, että taikuri itsekin. Eli me käydään tulevan viikon nimipäivät läpi. Saa kommentoida keskeyttää. Siis tää käy tosi lähellä, koska mullahan oli puolikas nimipäivä. Mullahan on 2 nimeä. Mari. Anne-Mari. Niin Mari nimipäivä oli... Niin oli. Joo, se oli... Toinen päivä. Joo, oliko se tiistai vai keskiviikko? Joo, kyllä. Ja se on hauska jotenkin kelaa, että mä oon nyt jostain helmikuusta lähtien lukenut joka ikisen tässä joka viikko. Mutta joo, mä siis aloitin tämän, kun mä tein tätä yksin jostain nyt syystä. Aloin lukea nimipäiviä, kun ei mulla ollut ollut vielä tai pitänyt kautta. Mutta sitten mä oon pitänyt se. Se on hauska jutustaa tässä. Niin mä käyn nimipäivät läpi ja sitten tässä on tällainen esittely susta. Netistä tietoa. Mä oon ylärannut sut. No niin, mä oon silleen fakta. Joo. Melkein fakta. Joo. Siitä vierestä. Joo. No, mutta nyt niitä nimipäiviä. Nyt nimipäiviä, joo. Tämä jakso tulee ulos 13. päivä sunnuntaina, eli hypätään 14. päivä maanantaihin, jolloin on Alisa, Aliisa ja Alissa. Mun lapsuuden ystävän pikkusisko oli Alisa. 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 Mun mielestä vähän jotenkin epäreilua, että tiedätkö, joku Eerika saa tyyliin vaan yhden nimipäivän, niin kuin Erika. Tai Eerika, mä en ole muista kumpi se on. Alisa saa niinku 3 eri nimimuodolle. Tiedätkö, niinku se voi olla niinku Alissa ja sulla on oma nimipäivä. Ihan kiva Alissalle, mutta vähän epäreilua niinku kaikille muille, jotka ei saa niinku, tiedätkö, omaa nimimuodosta. Tää ei ole reiluja juttuja nää nimipäivät. Joo, kuka tän on tehnyt? Tässä on joku niinku suuporointi. jonkun nimipäättäjän tytär on ollut. Tästä siellä on Alisa ja Alissa. Sitten on pistää vielä Alisakin jollain. Ne on ollut kato samalla jollain saunavuorolla ja sitten joku se, että hei, voisit meidänkin tyttären nimen laittaa. Joo, mä laitan ensi viikolla. Tätä on tää suomalainen korruptio. 15. päivä on. Nämä aina hauskaa, kun nämä on niin vanhoja nimiä, että mä en tiedä kumpi on periaatteessa miehen ja kumpi on naisen. Tai maskuliininen ja feminiininen niin näistä pareista. Niin tässä on Rauni ja Rauna. A on niinku nainen ja... Okei. En tiedä. Niin, Rauni. Kyllähän sekin voi olla. Joo. Vai onko ennen nimet ollut vähän niin kuin sukupuolineutraalia? Ne on ollut, koska onhan niitä pirkkojakin. Me mielletään, niin kuin, tai mun sukupuoli mielletään hirveästi pirkon ainakin niin kuin naisen nimeksi, niin. Mutta on niitä miespuolisia pirkkojakin. Onko joku Pirkko-Pekka Petelius? Niin, justiin näin. No niin, se on aina Pirkko Viitatä. Joo, ehkä ne on ollut, koska mä oon pohtinut, koska en mä tiedä näitä. Täällä on usein tosi vanhoja nimiä. Ulpu. Mutta eikö ensi viikko on naisten viikko, että koko viikko on naisten nimipäiviä muuten? Tuli mieleen. No siis seuraava päivä keskiviikko on Reino. No ei sitä olla. Reino ja Rene. Mutta joku heinäkuussa oli naisten viikko ja sitä sanotaan, että silloin sataa aina
ja silloin opettiin näistä limpöjä. Katsotaan. No se voisi olla viikko 30, mutta sielläkin on kyllä Jaakko. No ehkä se on sitten. Se on, ei vitsi, tuolla on Joel ja Ilari. Onko se? Ei, täällä on kyllä. Mutta täällä on kyllä siis viikkoja, missä on tosi paljon naisten nimiä. Okay. On esimerkiksi tuo viikko 30. Siellä on vaan Jaakko, Jine ja Jasu. Tuli pilaa juhlat. On ihan kiva naisten keskiä. Jaakko on se, joka heittää se kylmänkiven. Kylmänkiven? Joo, se heittää kylmänkiven veteen ja sen jälkeen vedet alkaa viilettyä. Et ei lämpene enää. Oi fuck. Mä huomaan Jaakopulla on keikolla. Fuck Jaakopulla. Älä heitä sitä kiveä. Pitää sen kiven taskussa vaan. Ei voi edes kerran vedet lämpenee. Musta tuntuu, kun mä käyn avannon uimassa, mä käyn kesällä uimassa. Ihan sama kokemus. Tässä meidällisessä lautasaussa jotenkin. Mutta joo, missä me oltiin? Niin Reino ja Rene. Onkohan Rene ollut niinku Reinon lempinimi? Moderni versio Reinosta. Niin. Rene. Se kuulostaa siltä, että se tietää tosi paljon jostain öljysuuttinista. Musta tuntuu sä, tiedät sä silleen niinku... No mä en oo kyllä tavannut yhtäkään öljymyyjää tai varaosamyyjää, vai Reneä, mutta hyvin mahdollista. Joo. Ja mä mietin, että se myy sua niin tietää. Se vaan tietää, okei. Sillä on oma verstaus, missä se on. Joo. Mä sanoin öljysuutin, kun mä en muista sitä sanaa, mitä mä oikeesti niinku hain. Se tuli öljysuutin. No, mutta päästiin luultavasti ihan saman kannen alle. Niin joo. Kyllä. Joo. Joskus mä astin mopoa sulla se isomman jutun. Näin toi paska. 17. päivä. Ossi ja Ossian. Ossian? Okei. Okay. Se on velhoisen miehen nimi kyllä. Ante kyllä. Sanoisin. Joo. 18. päivä. Riikka. Onko se miehen nimen kuka näitä vasta? Kuka sillä on nimi? Kuka nimi? Ja sitten on Sari, Saara ja Sara. Kaikki tuntee jonkun Sarjan, Saaran tai Saran. Tosin. Ja sitten on Maarit, Reetta ja Marketta. Yllättävän sille Maarit ja Reetta. Että niinku miten ne on niputettu yhteen. Jep. Kun Marketta, Reetta, Marketta. Mä koitan miettiä niin tätä etymologiaa, kun nämä usein pistää tähän samoihin päiviin, että miten nämä on. Vaikka Esa ja Esaias on samana. Ilari ja Lari. Huvittaa toi. No ehkä ne on ollut jossakin samassa Valhalla veneessä jossain tarinassa sitten. Niin. Sitten on vaan että se Lareista me osataan. Että siellä on Lari, meillä on nyt Hilari. Se menikin tässä vähän fänsempi. No mut joo. Tiedätkö minkä ensi viikossa, tai itse asiassa siis tässä viikossa, jos tää tulee 13. päivä julki? Kyllä. Niin, tää on vähän niin kuin mun syntymäpäivälahja. Milloin sun synttärit? 12. päivä. Oikeesti, voi vitsi, paljon onnea. Kiitos. Paljon sä täytät? 31. 31. No niin, et sulla ei ole mitään ikäkriisijuttuja. Joo, se meni viime vuonna. Niin. Siis on mulla edessä. Teppi. Mä mietin tänään suikussa, että mä täytän lokakuussa 29. Toi 29 tuntuu vielä pahalta, mutta sen jälkeen kun täytti 30, niin ensimmäiset 2 kuukautta oli ihan mahtavaa aikaa, koska se oli vaan silleen, oli kauheita tavoitteita, eli koko ajan on tavoitteita, mitä pitää tehdä enempää kuin 30. Sitten oli 30, mikään ei muutu. Niin. Ei mikään. Ainut vaan, että paineet lähti. Joo. Kun ei ole enää tavoittaa niin semmoisia, pitää olla tällainen elämäntilanne. Millaisia juttuja sä kellasit vaikka niin 15-20-vuotiaana? Miten se näyttää 30? No 15-vuotiaanahan sitä haluaa mennä naimisiin ja tehdä lapset enempää kuin 30. 25-vuotiaana haluaa olla taloudellisesti stabiili. Ja 30-vuotiaana haluaa pitää hauskaa. Joo. Nyt sä haluat pitää hauskaa. Joo. Okei, no mutta mulla on tästä tänään pieni esittelyteksti. Tämän läpi. Kyllä tähän kerännyt juttuja. Isännätär, maatilallinen, agrologi ja metsänomistaja, 123 000 Instagram-seuraajaa, 117 000 TikTok-seuraajaa, 39 000 YouTube. Mä en ole huonommin YouTube-maailmastuksen tilaajia, vaan seuraajia. Seuraajia, joo. Ja sit sulla oli myös tuollainen Yleen sellaisen lyhyitä jaksoja, sellainen sarja, 2 kautta tullut, se oli tosi hauska. Tosi monelle ihmiselle tuttu Anne-Mari Parkkio, eli Amski ja Bamski. Ja tässä nyt pari lyhyttä lainausta tästä jutuista. Mitä löysin susta, niin Amski on ollut pienestä asti mukana maatilan töissä koulunkäynnin ja muiden töidensä ohella. Hän nosti maatilan vuonna 2018 ja lopetti vuonna 2021 vakituisen työnsä pankissa, jolloin hän päätti ryhtyä täyspäiväiseksi maanviljelijäksi, sillä hänellä on agronomin koulutus. Samoin aikoihin Amski aloitti myös videoiden tekemisen sosiaaliseen mediaan.
Nykyään on yleisempää nähdä somessa thaimaalaista maisemaa kuin suomalaista maalaiselämää. Se onkin syy, miksi haluan näyttää, mitä täällä tiluksella oikein tapahtuu. Some-tähtisummaa. Amski käsittelee, ja sitten mennään ihan eri juttuun. Amski käsittelee negatiiviset tuntemukset pois harteiltaan keskustelemalla ystäviensä kanssa. Paras keino on puhua niistä. Joka kerta, kun sanon ikävän asian ääneen ja se tuntuu vähemmän pahalta. Toi on tosi totta. Anne-Mari luopui itse karjasta ja lopetti tilallaan maitotuotannon. Sen sijaan hän siirtyi kasvinviljelyyn. Hänelle kannattavampaa on kuitenkin tehdä videoita sosiaaliseen mediaan kuin tuottaa kotimaista ruokaa. Väistämätön lopputulos on, että vaihdon johonkin päiväduuniin, jos viljely ei kannata. Lopputulos on, että me emme kohta enää tuota ruokaa Suomessa. Ruoan tuottaminen Suomessa on kallista monen eri tekijän, muun muassa sääolosuhteiden vuoksi. Usein puhutaan liian pienestä tuottajahinnoista ja kaupan kovista katteista. Se oli se esittely siitä. Ihan hyvin sanottu, vaikka ei tässä sanoinkin. Tällaistakin olen joskus suotellut. Joo. Toi kuulosti siltä, että sitten tälleen pari vuotta aikaa. Joo, vanha taisi olla ehkä 2-3 sattuu nyt tämä juttu jossakin lehdessä. Joo, tässä on kaiken näköistä naruja, mistä voisi vetää. Mutta ihan eniten mua kiinnostaa, että mitä siellä Instagramin privastoreissa on. Mä en näe niitä. Joo, mullahan on siis Instagramissa, että mut voi tilata. Eli 5,50 kun maksaa kuukaudessa, niin saa sitten meikäläisen private life ja nähdä ihan nextillä levelillä. Mä teen sinne kaikista eniten my storyja. Mä julkaisen kuvia ja my storyja. Niissä my storyissa mä selitän niin kuin reaaliajassa kulissien takaa. Mitä mä teen, mitä tapahtuu, mitä mun päässä liikkuu ja mitä mä ajattelen ja ihan ajatusvirtaa. Ja sit mä jaan sinne paljon ennakkoon sisältöjä ja sit mä vähän kyselen silleen, että jos mulla on tenkkapoo, niin sit mä oon silleen, kumpi editti on parempi teidän mielestä? Joo. Että se on sellainen vähän oma yhteisönsä. Joo, okei. Tuo on aika kiva. Tuo on vähän aika samanlainen, mikä mulla on, mutta mulla on vaan niinku, ei tarvitse maksaa. Mulla on vähemmän seuraajia kanssa. Ehkä sit kun on 120 tuntia olla silleen, teistä nyt niinku se joku osuus sitten on. Joo, se on vähän niin kuin mun semmoinen videopäiväkirja. Että kyllä mä niinku tännekin kun tultiin, niin mä oon nyt kuvaillut ovieni tässä päivän. Joo. Okei, onpa kiva. Mutta joo, sä oot sitten niin tässä kävi ilmi, niin kasvanut maatilalla. Se on hyvin, mä oon itse kasvanut niin järven päässä, mikä ei ole siis mikään metropoli kyllä, mutta siis sillä lähellä Helsinkiä ja omakotitalo-alueella ja siten. Miten sä koit maatilalla niin kasvamiseksi? Tultuiko sinusta koskaan siltä vaikka, että me jää jostain paitsi, vai olit se silleen, että opa makeet, kun mulla on nämä kaikki jutut, mitä muuten ei pääse kokea? Millainen sulla oli sitten se? Mä oon syntynyt siis maitotilalle. Meillä oli pieni parsinavetta silloin, kun tila oli porukoiden nimissä. Niin siis se oli mun maailma. Mä en ole käynyt päiväkotia, että mä menin niinku kouluun sitten vasta joskus 7-6-vuotiaana, minun sinne nyt mennäänkään. Niin silloin vasta mä niinku näin, että minkälaista maailmaa voi muuallakin olla. Mutta silloin se oli mun maailma. Sitä se elämä oli ja on. En mä koskaan miettinyt, että mä esim. Mistään paitsi. Mulla oli tosi kiva. Mulla on yksi isosisko. Niin mun mielestä me ei koskaan tehty töitä. Mutta tälle jälkikäteen, kun miettii, niin meidän leikit oli suorista naulaa, kolaa paskaa. Nyt pitää selittää, mitä on paskan kolaaminen. Eli kun on parsinavetta, niin lehmät on niin kuin päät vastakkain ja siinä keskellä on ruokintapöytä, mihin annetaan ruokaa. Ja sitten siellä toisella puolella on sitten tietysti peräpää, mistä se tulee ulos. Niin se kolataan tällä käsin siihen kouruun ja kourussa on kuljetin, joka vie sen ulos navetasta. Niin meidän yksi leikki, ehkä paras leikki oli se, että isosisko tuli mun reppäriin. Meillä on vaan vuosi-ikäerot, me oltiin aika samankokoiset. Isosisko tuli mun reppäriin, sillä oli paskakola kädessä ja sitten mä juoksin sitä navettaa ympäri. Ja aina kun lehmä nosti hännää, niin juostiin siihen alas ja sitten me odotettiin ja sitten me kolattiin se sinne paskakouruun. Ja sitten juostiin navettaa ympäri sillä lailla. Okei. Joo. Niin tälleen jälkikäteen, kun miettii näitä meidän leikkejä, niin kyllä siinä itse lapsityöhön saattoi syyllistyä itse kukin. Mutta mulla oli hirveän onnellinen lapsuus. Meillä oli jäätävä hauskaa. Joo. Oliko se naapurit, valitteko te ihan vaan perheen sitten? Niin kuin? No meillä on semmoinen kylä, missä on muutamia taloja siinä yhdellä mäellä. Et meillä on semmoinen pieni kylä. Ja mä muistasin, että ehkä eniten mun ystävistä silloin ihan lapsena, niin me oltiin kaikki niin kuin pieneltä kylältä. Mä kun aloitin koulun, niin mä kävin niin pienessä kyläkoulussa. Mun luokalla oli 2. Minä ja 1 poika, kun me aloitettiin koulu. Oikeasti? Joo. Ja sitten, kun mä olin 6. luokalla, niin meitä oli jo 4. Joo. Koska meidän kouluun muutti 1 koulukiusattu.
Sitten hän tuli mun luokalle ja sitten yksi jäi luokalle. Ja meitä oli 4 ja tuossa luokalla. Aika hauska. Tämä ei nyt mitenkään tähän liity, mutta siis liittyy siis. Se on surullista, että joutuu koulukiusatut vaihtamaan koulua. Ja kiusaajat. Mä en ole mikään tämä ammattilaa, vaan aina kun kuulee jostain tollaista, mä olisin, että onpa ikävää. On jo. Ei sitä silloin tajunnut ollenkaan. Tietysti kun itse oli kutosluokkalainen, ei sitä silleen osaa ajatella. Mun mielestä meillä sitä ei ainakaan, mä en nähnyt koskaan, että se olisi jatkunut mitenkään. Mä muistan, että hän oli vähän persoonallinen. Syystäkin varmasti. Ja sitten me pelattiin tosi paljon jalkapalloa välkällä. Niin hän oli tosi hyvä pelaa jalkapalloa. Niin että hän kyllä sopi meidän joukkoon oikein. Joo. Niin, no ehkä hänen tapauksessa olisi ihan siunaus, että hän pääsi sinne teidän toivon näin, että se olisi hyvä. Porukkaan mukaan. Joo, mä en tiedä mikä tuohon olisi niin paras ratkaisu. Olisi kyllä vankala, jos tiedät, että 4 ihmisen luokassa olisi vaikka kiusaaja. Onko teillä koskaan mitään? Mä muistan. Joo. Ei mun mielestä. Ehkä sitten ei. Ja se on sitten, kun meidän koko koulussa on 20 ihmistä, niin kaikki tunnistaa jo jokaisen vanhempien auton. Ja siinä ollaan niin yhtä joukkoa, että siinä niin kasvetaan kiinni. Minkä kokoinen yläkoulu sitten oli? Yläkoulu oli sitten niin mun mielestä iso. Sä tulet nauramaan, mutta siis mun luokalla oli jopa 20 ihmistä ja meillä oli A ja B. Joo. Tosi iso. Hirveästi porukkaa. Sitten kaiken lisäksi vielä niin, että kun me oltiin niin kuin siinä kyläkoulussa, niin mä oon käynyt luokat silleen, että mä oon käynyt ensin 4, sitten 3 ja sitten ensin 6 ja sitten 5, koska meitä oli niin vähän, niin ne niin kuin yhdistettiin. Ootas, 4, sitten 3, joo, sitten 6, sitten 5. Joo, koska me oltiin niin kuin ylemmän luokan kanssa samaan aikaan. Joo. Et silleen. Ja, joo. Joo. Ja sitten siinä oli vielä niin, että mun luokalla just 6 meitä oli 4, niin oli minä ja 3 poikaa. Ja sitten kun me oltiin sen toisen luokan kanssa niin kuin yhdistetty, niin siinä oli sitten, oliko 5 poikaa. Niin minä ja pojat oltiin sitten ala-asteella. Ja sitten kun mentiin yläasteelle, niin sitten meillä oli aina sellainen leiri, että oltiin 2 päivää leirikoulussa. Että tutustuttiin vähän toisiin, kun sieltä tuli kyläkouluista paljon väkeä. Että ne vähän edes tutustut toisiinsa, niin kun heitetään yläasteelle. Niin sitten mä muistan, kun mentiin sinne ja siellä oli silleen, että tytöt oli päärakennuksessa yöpymässä ja pojat oli sitten sivurakennuksessa. Ja mä muistan aina, sinne mentiin polkupyörällä, sitten se oli joku tämmöinen aikuistumisriikke, että sinne asti pystyi pyöräilemään, niin sitten pystyi menemään yläasteelle. Se pyöräiltiin ja meillä oli miesopettaja ja se lähti viemään poikia sitten sinne sivurakennukseen ja sitten mut dumpattiin siihen päärakennuksen oviin ja oltiin silleen, noniin, ja sitten sä menet tonne. Mä olisin pikku amskina ja silleen, okei, mä en tunne ketään. Mutta kyllä sieltä sitten kavereita sai, niin se pahalla. Joo, ja musta tuntuu, että sä oot tosi energinen persoona. Sä teet varmaan kavereita ihan sua, mihin sut tiputtaa. Joo, vähän tämmönen hölösuu vielä kaiken lisäksi. Niin. Jälkikäteen aina vähän itekin yllättyy ja hävettää, että mitä tuli sanottua, mutta ihan hyvin. Joo. Mutta kyllä, muistin, kun me nähtiin ekan kerran, no siis vuosi sitten Laurin lavatansseilla. Sä kävelet mun ohjaalle, että moi, jos mä oon silleen, moi. Ja sit sun myöhemmin, voi vitsi mä täysin, että eihän me tunneta. Ei, tästä on hyvä tarina. Joo. Mä siis moikkasin sua, koska mä oon nähnyt sut somessa. Ja sit vasta jälkikäteen mä täysin, että mä tein nyt sen legendaarisen, mitä mulle tapahtui, että joku moikkaa. Ja mä oon silleen, kuka toi on? Että nyt mä tein sen sulle, että eihän sulla välttämättä ole mitään hajua. Algoritmi joka tuonut mun videoita sulla on. Sä oot ihan silleen, okei. Ja mä hain sua tanssiin. Pakaksen tanssissa. Sä oot tosi taitava tanssija. Kiitos. Joo. Se sujuu oikein hyvin, niin mä muistan, että ja tänään mennään uudestaan. Mutta tämä tilannehan oli sellainen, että mulla oli siinä mun tanssikaveri, ja me tanssein hänen kanssaan. Ja sitten hän oli mulle silleen, tossa on toi pitkä tyyppi. Että mähän haluaisin hakea häntä. Ja mä olisin, että et voi hakea, mitä väliä? Ei ihan uskalla. Mä olisin, juu, haet. No, mä haen jotakuta siitä vierestä, ja haet sä sitten sitä. Sitten mä vaan tarrasin tätä mun kaveria kädestä ja lähdin vetämään sitä pitkää ihmistä kohti. Ja sit sä satuit ole siinä. Ja sit mä heitin sen mun kaverin tällaisen pitkän eteen. Ja mä olin se, läks tanssiin? Ja sä lähin. Joo. Aika hauska. Et sä olit niinku oikeastaan vähän peitetarina. Okay, ihan mukava, että sä satuit ole siinä. Mä satuin oikeassa paikassa oikeassa aikaan. Joo. No, mutta sä olit tosi taitava, koska mä en niinku yhtään tiennyt. Mä nyt kävin, no siis nyt mä näin sut. Mä en sulla moikkaa, mutta sä olit niin tanssin syöväreissä. Lavatansseilla, oliko joku tiistai tai joku. Mä vein pari kaveria sinne, kun oli ne pienemmät lavatanssit, ne on niin isot puistotanssit. Joo, niin on. Joo, Pakkaksen tansseissa. Joo, kyllä. Totta, joo. Mut joo, silloin pari kaveria halus. Mulla oli hirveä stressiä työputki, niin mä menin sinne vaan tekemään töitä. Ja oli silleen tosi
sillä lailla, että älkää nyt kukaan puhuko mulle tai mitään, että mä oon tässä. Mutta siis joo, sitten jos mä silloin olin tuossa moikkaan, sä olit niin tanssin syövereissä siellä. Mä olin silleen, että nyt on flow-tila, että näillä tota häiritsee. Siellä on kyllä tosi hyvät tanssit koko viikon. 3 päivää putkeen ja parani päivä päivältä. Harmi, ettei nähnyt. Mä yhtään huomannut, että sä oot siellä. Joo, mä olin siellä piilossa. Olit se 3 päivää siellä? Mä olin koko 3 päivää. Okei, mitäs maatila kesti? No sillä lailla, että kun ennen sitä tekee rankasti töitä, niin sitten kerkee ole 3 päivää lomalla ja sitten tekee sen jälkeen rankasti töitä. Juhannus oltiin hommissa sitten. No niin. Se oli mun juhannus siinä maanantaista keskiviikkoa. Se ei oikein mä lähdin. No mutta oikeasti hyvä juhannus. Tykkäsin. Se, joo. Mä oon koittanut vähän downshiftaa juhannusta, ettei tarvitse joka vuosi olla sellainen stressaa, että pitää olla täydellinen mökkireissu johonkin isoon porukalle, just sellainen, että se voi olla minkä näköinen tahansa. Mullahan oli siis täydellisesti päinvastoin, että mä lähdin maalta kaupunkiin juhannuksen Niin, kyllä. Ja miten sitten niinku lukioja vai käyt sä lukevaineksen? Joo, mä kävin lukion. Siinä sitten yläaste, ja meillähän on lukio sille käytännössä sama rakennus, että mä menin vaan seinän toiselle puolelle sitten lukioon, ja ihan samat tyypit aika lailla oli, mitä oli yläasteellakin lukiossa. Ja lukion jälkeen mä menin sitten opiskelemaan ammattikorkeakouluun agrologiksi, ja sieltä mä sain mun ensimmäiset maatalousystävät. Ja se oli hauskaa, koska sitten oli niinku ihmisiä, jotka ymmärsi, kun sä puhut siitä. Kun mä puhuin sitä paskakolaamisesta, niin ne hippaa heti sen tunteen ja sen hajun ja sen fiiliksen ja näin. Niin sieltä ensimmäiset maatalousystävät. Se on kiva. Ei tarvitse selittää, mitä on jaettu jo kokemuksia, koska niinku, en mä tiedä, mistä sitten puhut, jos sä mainitsit tuollaisen jonkun lantakooran. No se on tosi innostunut, että se kuulostaa siistiltä, mutta en tiedä. Niinku. Joo, ja joku, joka jaksaa puhua rehunteosta lounaspöydässä joka päivä. Joo. Toi on kyllä kiva. No kai toi pitääkin olla vähän tulee intohimo tai että sitten pitää olla. Joo, kyllä tästä on pakko tykätä, kun ei tästä palkkaa saa. niin kuin tostakin kävi ilmi, että sitten somen kautta teet rahat ja sitten maatila on sellainen, mitä sä rakastat. Niin, onhan se ihan hullu, että mä teen siis sirkushuveja. Some ihan totaalisia sirkushuveja. Kuka tahansa voi elää ilman niitä. Sitten saa palkkaa. Sitten mä teen ruokaa, mitä ilman kukaan ei pärjää päivääkään. Ja siitä ei saa palkkaa. Jep. Sitten saa vaan sisältöä. Sirkushuve, eikä sinne joku traktori jossain ilmassa. Joo. Se on kyllä hyvä se mun maatila tässä somen tekemisessä silleen, että se käsikirjoittaa ihan itse. Joo, ei tarvitse miettiä. Ei tarvitse, ne tilanteet kyllä tulee vaan mun luokse. Joo. Puhutaan tosta vielä lisää. Mutta ennen kuin mennä niihin, tässä oli siis partti, että sä olit ollut niin pankkitöissä ja sitten sen lopetit ja lähdit niin maatilayrittäjäksi. Oliko susta jossain vaiheessa sellainen visio, että sä asut kaupungissa tai luot uraa jossain vai? Ei missään nimessä. Toikin tuli sille oikeastaan, kun mä opiskelin agrologiksi, mä erikoistuin liiketalouteen ja siinä on sitten erikoistumisharjoittelu ja aiemmalla luokalla yksi kaveri oli ollut pankissa ja sitten mä olin silleen, että miksei. Tämäkin meni sitten pankkiin erikoistumisharjoitteluun ja jäin sille tielle, menin sinne töihin ja joka kevät, montako vuotta mä siellä pankissa nyt olin, mutta joka kevät mä olin silleen, noniin, nyt mä lopetan ja rupean oikeaksi maanviljelijäksi. Ja sitten soitti kuukauden päästä takaisin ja mä joka kerta menin. Joo. Sitten vasta kun tämä somettaminen niin kun tuli tähän rinnalle, niin sitten mä totesin, että nyt ei aika riitä kaikkea, että pankki on sitten se, mikä lähtee. Mutta mä tykkäsin tosi paljon siitä, kun oli pankissa töissä. Ja mähän ostin maatilan samaan aikaan, kun mä olin harjoittelussa. Ja sitten siinä oli semmoista aikaa, että mä kävin päivällä pankissa ja illalla lypsyllä. Joo. Tai siis aamulla lypsyllä, päivällä pankissa ja illalla lypsyllä. Se oli hullu aika, miten mun aika riitti. Sitten kun lypsylehmät lähti, niin jotenkin tuntui, että sitä aikaa ei edes tullut lisää. Että se ei saa hukattua. Se on jotenkin outo. Joo. No, mutta mä tykkäsin siitä, kun pankki on semmoista siistiä sisätyötä. Sä oot siellä pikkujakkupuvussas. Ja sit sä tuut kotiin ja paskakolot käteen ja saappaat jalkaan. Et siinä on semmoista ihanaa niin kuin, ääripäitä. Joo. Sitten toisaalta mä olin semmoisissa pienten paikkakuntien, semmoisissa maalaiskuntapankeissa. Että siellä on niin vähän henkilökuntaa ja kaikki teki vähän kaikkea ja näin. Niin sekin oli semmoinen, että kun se tuli joku sisälle, niin ethän se koskaan tiennyt, mikä sen ongelma on tai mikä työ nyt tulee tehtäväksi. Mutta vähän samalla lailla maataloudessa ei koskaan tiedä, että minkälainen päivä tulee. Ja sää muuttuu, niin kaikki suunnitelmat muuttuu. Se on silleen niinku kuormittavaa, mutta virikkeellistävää. Silleen, että se on tosi, ei kiva ole niinku väärä sana, mutta silleen, niinku, että se on niinku, sitten isossa kuvassa, kun katsoo taaksepäin, vaikka kun mä olin just tuossa pörssiyhtiön duunissa pitkään, niin en mä erota niitä vuosia toisistaan. Ne on ihan samanlaiset vuodet, kuukaudet, viikot, mutta nyt
no toki tää mun ei taas maatilayrittäjä arkea, mutta mun arki muuten vaan sit tosi erinäköistä joka viikko. Niin usein. Mutta just toi. Just tämän takia niin maatalouskaverit on ihan niin, koska me pystytään puhumaan silleen, että se 2017 se oli muuten ihan jäätävän märkä vuosi. Ja silloin puinnit meni tällä lailla ja kylvätkin viilistyi. Tämä vuosi on niin kuin 2 viikkoa jäljessä. Ihan selkeästi kaikki kasvukausi. Ja sitten taas viime vuosi oli semmoinen, että ensin oli kuiva ja sitten oli märkää. Nyt on vaan märkää. Joo. Ja mä mietin, eikö nyt on satanut tosi paljon? On, ihan jäätävästi. Joo. Joo. Nyt kun ajelette tuolla jossakin maakunnissa ja näette, että on niinku kellertävää, yhtäkkiä siinä pellossa on kellertävä kohta, niin se on siis märkää. Joo. Kärsii märkyydestä, ne hukkunut ne kasvit sinne. Okei. Mitä sitten niitä tehdään? No siellä ne nyt vaan sitten yrittää kasvaa ja kypsyy, jos kypsyy ja jos ei kypsy, niin sitten se aiheuttaa puintiin vähän semmoista ongelmaa, koska sitten osa on kypsynyt ja osa ei ole kypsynyt. Joo. Ja sitten siinä kohtaa, kun se ei ole kypsä, niin se on rikko. Joo. Koska meidän maha ei kestä sitä. Joo. Miten, käytkö kaupassa? Niin kuin teettekö te tiedätkö itse silleen? Tai käytkö ostaa jotain, mitä ei saa? Käytkö ostaa maidon kaupasta, mutta sitten puuronaseet tulee? Maidonhan saa maatilalta. No anteeksi, maatilalta. Niin totta, käytkö niinku, et vai niinku, miten toi niinku skulaa mua tuli ajata tosta? Niin. Joo, no siis mullahan on oma perunamaa. Meillä on itse asiassa kylän yhteinen perunamaa. Ja niin perunat löytyy siitä. Sitten kun mä oon ostanut kaverilta poikanimestä Päivi. Pakastin, mulla on pakastin täynnä nautaa. Ja sitten niin, mulla on 100 mainon sponssi, että mä saan siitä kermaa ja voita ja juustoa ja tällaista piimää tietysti. Sitten mä hain aina, niin kuin meijeriauto tuo viereiselle maitotilalle ja sitten mä hain sieltä ja siitä saa maitoa samalla, niin Voratankista. Ja sitten kun mä käyn kaupassa, niin mä käyn ostaa herkkuja. Joo. Se on sitten herkkupäivä. Joo. Muuten niin kuin periaatteessa kaikki tollaset arjen perusravintoaineet, mitkä pyörittää sitä, niin saattaa vaan. Löytyy. Niin mites toi, no kun siis meillähän on siis Kesko ja S-ryhmä käytännössä. Sitten tuli Lidli vähän se, mutta se on tosi pieni markkinaosuus. Siis Lidlin markkinaosuushan on tosi pieni ja miettii, että se on tullut 10 vuotta sitten ylikin. Sehän on ollut tosi kauan aikaa. Joo, tosi pitkään. Niin silti sen prosenttiosuus on niin kuin jäätävän pieni. Ja sitten taas SL ja K:lla on niin kuin yli 80% valta-asema. Ja tässähän on käynyt niin, että tämä on jatkunut tosi pitkään, niin sitten SC&K on niin kuin nostanut omaa katettaan tälleen. Ja koska meillä on nyt niin kuin sellainen tilanne, että meillä on 2 jättiläistä, niin nehän sanelee ihan kaiken. Monesti kommenttikentässä, että mitä te maatalousyrittäjät vingutte, tehän olette yrittäjiä. Niin siis ruoan tuottamisessa normaali markkina ei toimi yhtään. Meillä on 2 ostajaa, jotka voi sanella ihan kaiken. Ja ne 2 ostajaa käy samassa saunassa. Joo, eihän toi niinku millään alalla mitenkään toimisi. Vaikka mä oon someyrittäjä, jos mulla olisi 2 asiakasta, niin eihän nehän sovisi keskenään, että maksetaan Tomille vaan tämän verran. On, ja sitten pitää ottaa huomioon silleen, että ne on sen kokoisia, ne puhuu niinku miljardeista ja miljoonista. Että se koko luokka on vielä niin äärimmäinen. Sitten alkaisi olla hyvä tilanne, jos meillä olisi oikeasti kaupalla kilpailu. Että jos meillä olisi niin kuin S ja KT, jos niitä olisi 14, niitä kirjailuja, niin sitten alkaisi olla hyvä. Sitten tämä toimi. Sitten niillä olisi kilpailu. Sitten ne ei voisi vaan sanella. Mutta nyt se sanelu on jatkunut niin pitkään, että maatiloja lopettaa yli 1000 vuodessa. Joo, monta maatilaa on Suomessa? 40 000. No niin, okei. Aika lailla muistaakseni oli tämän vuoden alussa. Joo. Kauan menee siihen, että Suomessa tehdyt jutut on äärimmäinen luksustuote? Ne on jo. Onko? Okei. Okay. Siis ei ole mitenkään itsestään selvää, että oikeasti kaupasta voi ostaa antibiootitonta ja salmonellatonta. Ja että siinä paketissa vielä lukee, että miltä tilalta se on. On muuten siistiä käydä kaupassa, kun katsoo siinä jotain kanapaketteja. Mä sanoin, että luokkakaveri, toi kanto saunaan. Souvaa silloin opiskeluaikoina, toi kaveri. Näin. Ei ne ole niin kaikki tuttuja. Mutta joo, se ei ole mitenkään itsestään selvää, että meillä on oikeasti antibiootitonta ja salmonellatonta. Ja siinä lukee vielä, että mistä se on. Siis jos se löisi pelkästään tanskalaisen ällikällä, että siinä ei ole käytetty antibiootteja. Koska eläinhän kasvaa 10% nopeampaa, jos sille antaa joka päivä antibiootteja ennaltaehkäisevästi. Yeah. Me ei tehdä sitä. Ei tarvitse mennä kuin Tanskaan, niin tekee sitä. Salmonella on myös ihan normijuttu ulkomailla. Meillä ei ole sitä. Tämän eteen on tehty ihan valtavasti töitä. Ei ole mikään itsestäänselvyys. Ja ei ihme, siis meillä on Suomessa on Euroopan korkeakoulutuimmat maajussit. Okei. Joo. Ja sen eteen on tehty hirveästi töitä ja tehdään edelleen, jotta se pysyy sellaisena. Niin meille se on itsestäänselvyys. Ja kaikki muut on silleen, että
mitä? Ja ne tulee Euroopasta tutustua suomalaiseen maatalouteen ja on ihan silleen, että miten te voitte onnistua tässä. Joo, toi on mielenkiintoista. Mutta siis mua jotenkin toi kilpailuasetelma kiinnostaa. Kun mä oon siis opiskellut Joensuussa kauppiksessa, ja se on niinku osuuskuntien luvattu kaupunki. Siellä on siis, meillä on siis niinku, muista johtamisen peruskurssi, se vika-tentti, vika-essee oli vaan, niinku, ja se oli joku 6 pistettä, ja siinä oli yli 5 tehtävät, hyvin merkittävä osuus. Oli vaan, niinku, että kerro osuuskuntien hyviä puolia. Jotenkin näin muotoiltu. Ja kyllä mä sanoin, että mitä vittua, tää on tosi outoa. Näin teistä leivottiin joensuulaisia. Niin siis joo, että sitten niinku, kun siellä sitten, niinku, no siis sit siellä niinku S-ryhmä omistaa vähän niinku kaikki liiketilat. Ja se on outo, kun se ei ole mikään tietty yksi ala, vaan se on kaikki alat, missä sitten S-ryhmä omistaa ihan kaiken, niin kuin tiedätkö, ravintolat, baarit. Ja sitten vaikka onkin joku, sanotaan, että joku on joku polkupyöräyrittäjä, ei se nyt koskaan silleen riittää rahaa siihen, mutta sanotaan, että se olisikin yhtäkkiä business booming ja sulla olisi varaa siihen, niin se polkupyöräyrittäjäkin maksaa vuokraa S-ryhmälle siitä. Tai siis niin kuin sille Joensuun niin kuin sitten osuuskaupalle. Mutta joo, mä en tiedä sitten, että kun mä koitan miettiä, että pitäisikö niitä jotenkin pilkkoa sitten erillisiksi, että ne kilpailisi keskenään, mutta vai niin kuin miten se niin kuin... No, jokainen joensuulainen kauppislainen, joka tätä nyt kuuntelee, niin perustakaa kauppa. Niin. Niin sitten kun niitä tulisi muitakin, kauppahan se joka kannattaa, että kyllä se sen kannattamaan saatte. Älkää vaan myykö sitten itteen SLK:lle. Pitäkää sen omananne. Niin sitten kun niitä poikis ja ne sitten sais sitä markkinaa vähän itsellensä, niin sittenhän se pilkkoutuu pikkuhiljaa. Joo. Ja sitten ihmisten pitäisi myös silleen asennoitua, että ne kävis niissä pienissä kaupoissa. Nythän meillä varmasti on pieniä liikkeitä paikallisia, mutta ne on tosi silleen pienen volyymin vielä. Joo. Niin kaikki rynnätään nyt niihin pieniin liikkeisiin, niin ne lähtee kasvamaan. Niin saadaan SLK:lta mahti poissi. Joo, siellä on siis Joensuussa on se joku pikkukauppa. Siitä oli just joku somekohu, niin oli se joku mainos, joka oli jonkinlainen. Onnimarket. Onnimarket. Oliko se? Joo. Kaikki Onnimarkettiin. No, tosi monta kertaa mennyt sit ohi. Ehkä kerran käynyt siellä aikanaan. Okay. Joskus mulla tapaili jotain nimi, joka asui sen ihan melkein yläkerrassa. Se oli niin lähikauppa melkein vähän aikaa. Melkein. Ja mä jotenkin, se ei ollut ihan siinä vieressä, mä pyöräilin ohi, muistaakseni. No mutta joo, vitapauksessa mietin, miten ton saisi niin sitten tasapainoiseksi, koska toi niin kuin, näkyy teillekin ja näkyy kaikille muillekin, jotka ostaa noita kaupalta. Eihän toi toimi millään alalla. Niin, kyllähän se näkyy tietysti täällä tuottajapuolessa, niin sitten siellä kuluttajalopussa, koska siis siinä on jotain markkinajohtavaa välissä, niin kyllä se tietysti vaikuttaa molempiin suuntiin. Ja sitten siinä on sekin, että kun tuottajahinnathan julkaistaan listat niin kuin joka kuukausi, että se tiedetään niin kuin päivä päivältä, että mitä tuottajahinnat on ollut, niin sitä loppuosuutta, niin sehän salataan aika hyvin. Joo. Että siitä ei sitten niin tiedä. Mun mielestä on omituista. Mitä se meinaa loppuosuuden siis? No siitähän tietysti riippuu mikä tuote se on, mutta esim. Perunalla sehän voi olla suoraa kauppa. Joo. Niin sitä osuutta, että mikä se sitten on, niin sehän salataan ihan totaalisesti. Joo. Mikä on kante, Joo. kulut, näin. Niin on se vähän semmoista, että meidän pitää olla läpinäkyviä, mutta niiden ei tarvitse. Niin, ja on vähän epätasapainoinen asetelma. Ja ehkä sitten muutenkin silleen ne samat toimijat, jotka nyt niin kuin vaikka Suomessa, teillä ehkä eniten etuja niin kuin vaikka keskusta, mutta ehkä myös kokoomus on yrittäjävetoinen. Mutta sitten ei ne varmasti tollaista sääntelyä jotenkin ideologisesti halua tehdä, että koskettaisi voittoihin tai mihinkään muuhun. Että tämä S-ryhmä nyt, että vaikka täällä toimialalla saat tehdä voittoa näin monta prosenttia, niin ei sitä varmasti. Ja sitten siellä ollaan, ei ehkä siellä samassa saunassa, mutta ollaan sitten tauluhuoneessa. niin sitten ei varmaan sitä kauttakaan tule niinku sääntelyä tuohon tai ei motivaatioa sieltä puolelta. On. Ja siis ehdottomasti tämä johtuu kaupan valtaisemasta. Se on iso syy. Ja sitten kaikki muutaman pieniä rippeitä siinä ympärillä. Mutta pienenä rippeenä siinä ympärillä on myös se, että meillä on niinku tosi raskas järjestelmä. Joka ikisessä kohdassa tulee verot. Joka ikisessä kohdassa on valvonta. Maataloudessa on valvonta, tuotannossa on valvonta, teurastamisessa on valvonta, siitä eteenpäin jalostuksessa on valvonta ja kaikki. Et se on myös niinku tosi raskasta sen matka siinä. Ja kaupallakin on oma valvonta, käsittääkseni. Joo. Kaikki kylmäketjut, kaikki tarkistetaan ja näin. Niin sekin varmasti raskauttaa sitä sen matkaa ja helpoutta. Et syyhän on siinä, että kaupalla on valta-asema, mutta on siinä myös niinku kevennettävää, vaikkei koskisi siihen markkinaan. Joo. Millaisia juttuja sun mielestä voisi poistaa? Mulla on ihan vieras juttu.
Niin, no terveysvaatimukset nyt tietysti on ihan hyvä, eikä että ne on olemassa, että ei niitä nyt tarvitsisi silloin. Mutta kaikkea sitä valvontaa, niin siitä voisi tehdä kevyempää ja sujuvampaa. Joo. Että ei mikään paperi lojuisi jonkun henkilön pöydällä ja että onko sen sitten henkilö pakko tarkistaa, että voisiko se vaan silleen, että tiedetään, että asiat on mennyt aina hyvin ja sitten kun menee huonosti, sitten puututaan. Joo, okei. No, täällä oli yksi kysymys, minkä me tähän ehkä vastattiin, mutta niin tämä on ehkä ihan sore, mutta että mistä tuli kipinä aloittaa somettaminen maatilayrittäjyydestä ja PS tulee aina hymy Amskin videoista. Mulla ei kysymys. Ihana, kiitos. Siis mä aloin vahingossa. Mä en koskaan tiennyt, että mä haluan olla somettaja. Mulla ei ole mitään hajua, että mä haluan tehdä videoita. Ja ei ajatustakaan. Mutta sitten mä opiskelin siellä agrologikoulussa ja mä kuulin kaverilta, tuli opinnäytetyön teon aika. Mä kuulin kaverilta, että sen voi tehdä videona. Mä oon tällainen. Mä en yrittänyt mennä sieltä, mistä taitaa matalin, vaan sieltä, mistä sitä ei ole. Joo. Mukavin pääsee tallistamaan. Joo. Kirjoittaminen ei ole niin mun juttu, mutta tehdä puhuminen onnistuu. Niin mä totesin, että mä teen videon. Mistä olisikaan helpompi tehdä kuin itsestään? Niin mä kuvasin sitten kotona heinäntekoa. Se oli viimeinen vuosi, kun mä olin iskelle renkityttönä ennenpä, kun mä astin maatilan. Iskä sponssasi mun opinnäytetöitä silleen, että se osti mulle sellaisen ton kokoisen pienen GoPro, niin siellä olisi näyttöä. Ja sillä meitsi kuvasi koko kesän heinäntekoa. Ja alkukesästähän se oli semmoista, että ei sille uskaltanut oikein puhua sille kameralle. Mutta loppukesästä sille jo laulettiin siellä traktorista. Siihen lämpes. Ja talven mä sitten editoittiin. Ja siinä editoidessa mä huomasin, että tämähän on kivaa. Mä olin niin kuin 23-vuotias, kun mä löysin vahingossa kutsumusammattini. Ja se on ehdottomasti videoiden tekeminen. Joo. Ja siinä sitten opinnäytetyötähän oli mun ensimmäinen video. Koulu käski pistää YouTubeen, koska opinnäytetyön pitää olla julkinen. Mä en koskaan ajatellut, että mä haluan julkaista mitään, mutta koulu käski, niin sitten se sinne laitettiin. Ja sitten se ajatus vähän kypsy siinä jokuisia vuosia. Mä sanoisin, että 22 keväällä siihen asti mä tein ehkä silleen video 2 YouTubeen vuodessa, hyvin vähän, mutta kumminkin se kyti siellä se ajatus. Ja sitten 22 keväällä se oli niinku vastustamatonta. Mulla tuli niin paljon niitä videoideoita ja mä halusin tehdä videoita, koska siis se videon tekeminen on niinku jotenkin ihan ehdottomasti se mun juttu. Niin sitten mä rupesin julkaisemaan sille säännöllisesti ja siitä jonkun aikaa eteenpäin ja mä huomasin, että joku muukin jaksaa katsoa niitä kuin äitiä. Tässä on. Kuinka nopeasti sulla lähti se tilit kasvuun? No aika hyvin jo ne muutamat videot, mitä mä tein, tavoitti ihmisiä. Mä muistan, että ne oli kyllä jo 70 000 katselukerros niin kuin YouTuben puolella. Ihan silleen alle kuukaudessa, kun mä julkaisin. Silloin, kun ei vielä ollut oikein seuraajia. Niin 22 keväällä mä aloin julkaista säännöllisesti. Ja kyllä mä 22 kesällä tein jo ensimmäiset yhteistyöt. Et siitä se sitten aika lailla lähti. 100 000 seuraajista meni rikki vuodenvaihteessa. Nyt vuodenvaihteessa. Okay. Nopeasti on kasvanut siitä vielä. Mutta eihän se silleen vähän niin kiihtyy. Ihmisillä on pienempi kynnys seuraa, mitä enemmän sulla seuraajia. Niin, ja tässä on sen verran, että heti duunin jälkeen. Joo, ei siis sillä, että mutta on niinku, tai vaikka musta tuntuu, kun mä siis yksi päivä laskin, että mä oon niinku TikTokissa, mä aloitan viime vuoden tammikuussa, niin mä oon saanut niinku tyyli 11 200 jotain tykkäystä niinku keskimäärin per päivä. Mutta enhän mä alussa saanut, niinku, tiedätkö, että musta tuntuu, että nykyään se on niinku helpompaa. Tai silleen se vaiva on sama, mutta silleen, että se lopputulos on helpompi, tiedätkö, silleen niinku, että on, ja sitten koska sä oot tehnyt sitä enemmän, niin se on sujuvampaa. On, siis se myös vaikuttaa. Joo, ja sitten sekin, että kun sulla on niitä videoita ja siellä tosi paljon, mulla on niinku satoja videoita siellä, niin kyllähän se algoritmi pyörittää nyt vaan. Jep, just niin. Joo, että siis se on hyvin pyörinyt, tai hyvin vieläkin kasvanut. Ja se on joo, ei tule itsestään. Mulla joku juttu liittyy, vitsi mulla ärsyttää. Mä en noin paljon ärsyttää, tulee kuin ihan ensin. Entäs toi tanssihomma, harrastus, koulutukset, kaikki mitä teetkään, sä oot tosi täytyy tanssia. Mä tiedän sen. Kiitos. Mä oon 3 vuotta harrastanut lavatansseja nyt tällä hetkellä. Iskä opetti ensiksi ajaa valmettia ja sen jälkeen tanssimaan. Sitten kun mentiin agrologikouluun, mä kävin kyllä lukiossa vanhojen tanssia, mutta nehän on niinku oudosti jotenkin outoja juttuja, ettei ne niinku tanssiin liity mitenkään. Se olisi siistiä, jos lukiossa oikeasti opetettaisiin niinku ihan vaan foksia ja valssia. Niin. Tietysti joku koreo
johonkin. Ja sitten myös voisi olla ihan semmoiset perustanssit. Eikö teillä ollut valssia? No olisiko ollut joku epäilyttävä valssi, mutta sekin koreoon lähtee. Niin kuin, en ole ainakaan käyttänyt sitä taitoa. Joo. Mutta se olisi siistiä, kun siinä olisi sit heti valmiit eväät. Mietin, että kaikki lukion toi tanssit käyneet sitten olisi jo valmiita vaan tuonne lavatansseihin loistamaan. No mutta iskä opetti ensin aina valmittiin ja sitten tanssimaan. Sitten mä menin akroilogikouluun ja akroilogikoulussa meillä on aina semmoisia S-kisoja. Eli kaikki Suomen akroilikoulut kerääntyy 3 vuodessa samaan paikkaan ja sitten me pelataan joko sählyä tai lentopalloa tai niin kuin kisataan. Joo. Lähinnä ehkä verkostoidutaan. Hauska konsertti. Joo, oikein hauska. Ja siellä on aina niin kuin sitten iltatanssi, iltatanssi. Joo. Niin meillä oli akroilikoulussa iltapuhteina vapaaehtoisena niin kuin aina tanssikoulu. Niin siellä luokkakavereiden kanssa mentiin tanssikouluun ja opin, että iskä ei osaa tanssia. Oli opettanut väärin. Joo, tai iskä on oppinut sen perus vanhan Foxin ja sitä ei oikein loistava taito, mutta näin mennään. Ja sitten siitä koulusta jo palattiin takaisinkin kotia ja mitäs jokuisia vuosia, niin 3 vuotta sitten mun kaveri eros. Ja meillä on silleen, että kaikillahan on maatilat, kun me ollaan ympäri Suomea. Ja me puhutaan paljon peltoreilla puhelimessa. Sen näkin ne peltorit on aina niissä videoissa päässä. Niin, paljon puhuttiin sitten, hän soitti ja puhuttiin siinä puhelimessa. Sitten mä koitin vähän tsempata. Ja sitten mä olin silleen, että hei, mennään kuulve komioiden keikalle. Se oli silleen, että mä olin just somessa ekaa kertaa puhunut komioiden kanssa jotain, että hei, että voitaisiin tehdä jotain videoa vaikka keväällä. Ja me tehtiinkin video. Niin silloin, että hei, tulkaa käymään sitten keikalle. Ja sitten mä lohduttaakseni kaveriani, joka oli just eronnut, oli se, että mennään komioiden keikalle. Se oli sama kaveri, joka mun akroilogikoulussa oli ollut siellä samoilla tanssikursseilla. Ja mehän mentiin. Se oli siinä. Jäätiin koukkuun. Joo. Siitä asti ollaan käyty. Mutta on kyllä kiva, etenkin kun osaa kunnolla tanssia. No, eihän silloin aluksi osannut yhtään, mutta kaikki aloittaa jostain. Ja meillä oli niinku just semmoiset muutamat pienet kurssit ja sitten vähän harjoiteltu siellä akroologibileissä. Niin ja sitten nyt kun katsoo taakse, niin en osannut yhtään kun aloitettiin, mutta oli joku haju ja ennen kaikkea into. Ja se oli kivaa. Ja siitä se sitten, se oppi tulee siinä kuin vahingossa mukana. Niin. Ja ennen kaikkea mä oon saanut ihan hirveästi kavereita tansseista. Joo. Tänäänkin me ollaan menossa, niin ne on täysin tansseista pongattuja kavereita. Onpa kiva. Tuolla on yhteinen harrastus. Ja kyllä siis niinku, kans, jos puhutaan, että kaikki on niin yksinäisiä, kaikki on deittiäpeissä ja sitten siellä on loputon suo ihmisiä, niin kyllä vaikka viime vuonna siellä laavatansseissa, se, että mä pyysin yhteenmitreffeille, sitten mä sain myös yhtä treffikutsun myöhemmin. Se on tosi niinku siis eri, kun tietysti jos sä oot klubilla, niin et sä siellä niinku sillä lailla, että haluat tanssia, se niinku, mitä toi tarkoittaa, ja se on yleensä vähän sellainen. Niinku, mutta sitten toi on niinku, siis, että sä voit tanssia ihan kenen tahansa kanssa, voi olla se, että onpa tää kiva, onpa niinku, klikkaa hyvin, että sitten tai sitten voi olla niinku, että toi on tosi kiva paikka kanssa tavata ihmisiä, ja niinku, myös platonisesti, mutta myös niinku, sit mahdollisesti romanttisesti. Siis ehdottomasti justiin toi, mä muistan, kun oliko se ensimmäinen tanssikesä, niin serkku yleensä mä juttu aina mun luona kesäisin, tulee viettää kesälomaa, niin hänkin tuli mun mukaan tansseihin. Hän kysyi silleen, niin, niin siis, jos nyt hakee jotakuta, niin se ei niin tarkoita, että pitää sit olla. Mä sit, ei, että se on vaan tanssi. Niin siis mietit, jos sä olisit vaikka jossain baarista tai kabakassa, ja sit sä menisit jonkun luo. Puhutaanko 6 minuuttia niitä näitä? Ihan jäätävää. Mutta tansseissa saanko luvan? Siinä teillä on 6 minuuttia. Siitä tietää heti jo semmoinen, että jos on parin haku mielessä, tai jos haluaa vaan kavereita tai ihan vaan muuten tanssia, niin siinä pääsee tanssiin ja siinä pääsee tutustumaan. Joo. Miten nyt sitten maatilayrittäjänä asut niin sellainen, et keskuksessa tai tällainen niin kaupungissa, niin miten sitten, tai nyt oli yksi kysymys, että ootko sinkkua ja varattu? Siihen voit nyt poliittisesti olla vastaamatta vasta, mutta että miten yleisesti tuolla muuten kiireisen yrittäjistä ja maatilayrittäjän, mikä on tosi spessu, niin tuollainen peittailu. Miten se sujuu? No tanssit sujuu hyvin, mutta tansseissa mä käyn ihan vaan tanssimassa. Ne on mulle harrastus. Tanssit on mulle varsinkin semmoinen, kun mun työhän on maatalous on sellaista, että sä voisit aina tehdä enemmän ja paremmin. Se ei nuku koskaan. Aina on jotain, joku oja suoristettavana tai salaoja huudeltavana. Sitten taas somehan on semmoinen, että sekään ei nuku koskaan. Mä voisin nytkin pitää vaikka liveä. Niin mulla on 2 yritystä semmoisilla aloilla molemmat, että ne ei nuku koskaan. Ja aina kun mulla on puhelin mukana, niin mä oon töissä.
joku soittaa jostain maatila-asiasta tai some on siinä puhelimessa. Niin aina kun mä menen tansseihin, niin mä jätän puhelimen autoon. Silloin kun mä oon tanssissa, niin mä oon oikeasti lomalla. Joo. Silloin mä oon oikeasti vapaa-ilta. Nyt keväällä ei ollut niin paha, mutta viime keväänä, niin kuin vuosi sitten, mä muistan, että mulla oli videodeadline ja mulla oli kylvät. Se oli ihan hullu aikaa. Mä en olisi todellakaan kerennyt, mutta kun kaveri laittoi, että lähdekö tansseihin, niin mä olisin, lähden ihan vaan mun mielenterveyden takia. Ja musta tuntuu, että mä saisin mielenterveyteni takaisin ihan vain niissä tansseissa. Että se on kyllä, pitää mut järjissään niin sanotusti, että sille vaan pitää antaa aikaa, niin sit se maatilakin sujuu paremmin. Mä sain ilman aikaiseksi seuraavana päivänä. Sitten mitä tähän deittailuun taas tulee, niin joo, paljonhan tulee kysymyksiä. En ole koskaan lähtenyt Suomesta treffeille, enkä aio myöskään lähteä. Se on ihan fiksu. Ei kannata laittaa siinä mielessä viestiä. Joo. Mutta joo, ei tarvitse tämän enempää perehtyä tähän aiheeseen. Elät sä nyt omaa unelmaasi? Kyllä. Oi vitsi, onpa mua kieltä. Onko sulla mitään unelmia, mitä sä haluaisit vielä? Mun ensimmäinen unelma, tai sanotaan, että kun musta tuli iso, niin musta tuli maanviljelijä. Sen jälkeen mä olen miettinyt, mitä sen jälkeen harrastaisi. Tämän aikuisuuden lisäksi. Mutta mä rakastan tehdä videoita. Mä rakastan olla yrittäjä. Se on yrittäjän vapaus on mun mielestä parasta. Musta on aivan ihanaa, kun saa ihan itse päättää, missä kohtaa päivää tekee 18 tuntia töitä. Se on munkin lempari. Eikö? No ei mulla ole 18. Mulla on välillä luja koulu, mutta harvemmin. Mutta, ja sitten sellainen hallittu kaos on mun juttu. Mä pidän siitä, kun kaikki meneillä. Joo. Ja sitten taas, kun mä saan olla siellä kotona rauhassa, niin mä kyllä nautin siitä omasta rauhasta. Se on ihanaa. Mä monesti saatan olla viikonkin siellä kerran viikolla täytyy käydä tansseissa. Mutta siellä näkee vaan omia kavereita, se ei niin paha. Mutta silleen, että ei näe oikein ketään muuta kuin omaa perhettä. Se on kyllä kiva. Joo. Nautin. Ja teillä on koko, mitä mä oon sun videosta, niin koko perhe on iloisia ja energisiä tyyppejä. Joo, kyllä tämä iloisuus on äidiltä peritty ihan totaalisesti. Ja huumori ehkä iskältä ja tahdonvoima mummolta. Okei. Teillä on kivasti monta sukupolvea saman katon alla. Joo. No ei ehkä, vai onko ihan saman katon? No samalla tontilla, mutta on meillä 3 kattoa, No niin, joista joo. 2 kattoa on mun. Joo, no niin, joo. Mutta toi on kiva. Musta tuntuu, että usein, vaikka just Keski- ja Etelä-Euroopan maissahan on silleen, no se on niinku asumisten kustannusten takia, mutta silleen asuu niinku sukupolvia, tai asuu vaikka vanhimpien luonnevan lapset niinku pidempään. Ja nyt mä oon törmännyt, etenkin tällä luovalla alalla törmännyt ihmisiä, jotka niinku yrittää breikkaa ja silleen satsaa siihen. Niistä on tosi silleen anteeksi pyydelleen silleen, että jos mä kysyn, niinku, että missä päin sä asut, no tämähän on tälleen, kun mä niinku haluaisin olla mikä tahansa onkaan laulaa ja DJ, tietysti mitä ne yrittääkään, niin mä nyt silleen asun vanhemmilla, mutta se on vaan silleen väliaikaisesti. Mä oon silleen, että ei sun tarvitse, tietysti, niinku, että kun mä irtisanoin, niin mä olin silleen, että saattaa olla, että mä syksyllä sun porukoa. Se on ihan perseestä, mä en haluaisi tehdä sitä, mutta sillä lailla, että en mä mitenkään sinne mitään niinku, tuomittua tai pahaa ja mitään sen suuntastakaan. Haluaisin vaan sinne muuta sittenkin ihmisille. Se olisi oikein hyvä. Siis mullahan on tarkka ero, että 2018 kun mä astin maatilla, niin mä en asunut enää porukalta asun mulla on. Missi ero. Ja siis mulla on niinku 2 taloa vierekkäin, niin molemmat on meikäläisen. Ja mummu asuu Syytingillä siinä toisessa. Niin mulla on tapana sanoa, että mulla on mummun kanssa kämppiksiä. Käy sen Ja silloin kun mun toisessa talossa oli vesivahinko, niin silloinhan mä muutin mummun luo. Että silloin me oltiin oikeasti kämppiksiä. Mummu oli söpä silloin, kun me asuttiin samassa kämpässä. Niin mummu oli silleen, että mä oon hänen lapsensa. Että ei hänellä ole mitään hajua, että mitä muu vanhemmat siinä välissä, että ketä ne on. Hän niin laski ne ihan pois sitä välistä. Joo. Ja Syytinkihän on siis se, että aikoinaan kun isä osti maatilan papalta ja mummulta, niin siihen kauppakirjaan kirjoitettiin, että mummulla ja papalla on oikeus asua siinä talossa, oikeus veteen, lämpöön, sähköön ja polttopuihin talon metsästä. Ja kun mä ostin maatilan mun porukoilta, niin tää Syytinki tuli niinku mukana siihen kauppakirjaan. Ja se on nyt sitten edelleen voimassa. Mä olin jo 15-vuotiaana, kun mä lupasin mummolle, että saa asua siinä justiin niin kauan kuin haluaa. Tänne kun lähdin ajamaan, niin mummu kysyi, että mä olin ajanut vahingossa kylvinkoneen peruuttanut silleen, että mummu ei päässyt semmoisella rattailla hakemaan polttopuita. Niin mummu kysyi, että onko se siirtänyt sitä? Joo. Niin piti nopeasti vähän vielä siirtää sen lähtöön, että mummu saa polttopuita. Onpa ihana tollainen vähän niin kuin maalaisromanttinen asetelma teillä. Tollainen niin kuin perhe lähellä. Sitä se on.
mullahan ei ole siis omia lehmiä enää ollenkaan. Mä luovuin niistä lypsylehmistä ihan sen takia, kun mun pienessä ja vanhassa navetassa niin kaikki tapahtui talikolla. Niin mä tuntesin, että talikointia voisi olla elämässä vähemmänkin ja palkka voisi olla vähän isompi. Ja sitten viimeisenä ponerina se paskakone ne rykki. Eli ne paskat ei puskenutkaan enää sen navetasta. Viimeinen puoli vuotta ne vietiin kottikärryillä, että siinä tuli kyllä. Siis sai pohtia paljon, että sä haluaisit sen. Joo, niin no. Niin mulla on pahinta lehmäikävää lohduttamassa lainelehmiä. Mulla on semmosia liharotuisia Herefortteja, 6 kappaletta perinnebiotoopilla. Perinnebiotooppi on alueita, jossa on aikojen alusta asti ollut laidunta. Niin siellä kasvaa semmoisia eliöitä ja öttömenkeisiä, jotka kestää laidunnusta. Eli sitä, että niitä syödään, niitä tallotaan ja päälle paskotaan. Ja ne alueet pysyy myös monimuotoisena sen takia, kun siellä on sitä lehmän lantaa, niin ötökät tykkää siitä lannasta, siinä pikkulinnut tykkää ökelyistä ja sitten taas tuulihaukka tykkää pikkulinnuista. Niin mulla on mun mielestä tuulihaukka palannut niille alueille. Joo, niin eilen viimeksi siirsin ne lehmät sitten toiselta laitumelle toiselle, kun oli syönyt sen edellisen jo loppuun. Ja on se aika maalaisidylliä, kun sä kävelet ensin kattoo katteen navettaa ja mulla on siis navetta tyhjillä, täynnä heinää, ei väärin sanoa tyhjillä, täynnä heinää ja mulla on kadit siellä, ettei rotat villinnyt. Joo. Mikä on kadi? Katti. Katti, kissa, joo. Mä kuulin kadit niinku siellä. Mä olen silleen, että se on softa. Joo, katit siellä. Joo. Rotat tykkää tietysti heinistä, kun niissä on ruokaa ja hyvä pesiä, niin sitten se on hyvä katteja. Ja viiakuivurelle kanssa. Ja sitten katsoo vähän lehmiä ja sitten katsoo mummuja ja päivän hommia. Siis mun äiti on maatilat kotoisin. Me ollaan nyt menossa, kun Oulussa on toi Battery Folk viikonloppuna, niin mä jään sit sinne. Ja mennään mummia moikkaamaan, mikä on sitten noin jonkun tunnin puolitoista päässä Oulusta. Mä en ole varma, onko se nyt sit... Ei me olla kyllä varmaan siellä, missä äiti on kasvanut. Siellä joskus kidin käynyt kyllä. Mut joo, että äitilläkin on nyt ollut joskus lehmiä ja silloin joku varpaan kynsi, niin jos lähten pois. Sanoin, että sellainen joku ihana lehmä halusi lähelle ja sitten astui. Vaasto pääsi. Outs, mä tiedän tunteen. Joo, mutta joo, että äidiltä kuullaan näitä maatilan tarinoita. Terkkuja äividit. Lehmäthän on siitä hauskaa, ne on vähän niin kuin iso koira. Se koira ei taju, että se on iso, kun se hyppää sun syliin. Niin lehmä saattaa tehdä saman, mutta se ei tajuu. Ja kun verrataan maitorotusta, mitä mulla oli aiemmin, ja sitten nyt on nyt liharotusia, niin liharotuset on semmoisia lempeitä ja ne ei tee mitään, ellei ruoka motivoi. Ja ne maitorotuset, niillä laitumilla aikoinaan oli just ne nuoret, niin kuin teinit. Ne oli kyllä teinejä. Joo. Ne hyppäs vaikka kiviaidan päälle, jos niitä huvitti. Okei. Mä oon jotenkin ajatellut, että mä haluaisin joskus, mun joku visio. Mä sanoin jostain rahaa tai mulla on joku passiivinen tuluita. Ei muuta päivätöistä tässä visiossa. Mä asuin jossain niin kuin meren, ei välttämättä meren, mutta ei todennäköisesti meren, vaan niin jonkun vesistön äärellä, että pääsee pulahtamaan näkemään että. Ja sitten mulla on aasi, varmaan 2 vuohea ja sitten ehkä 5 kanaa. Miten sä arvioit, että nämä eläimet? Erittäin mahdollista. Eiköhän vuohi ja aasit tykkää toisistaan, varsinkin koska aasi on vissiin aika semmoinen pahasisunen, että sinne jos yrittää tulla joku kettu tai susi, niin se kyllä aasi antaa könniin aika hyvin. Että sille ihan hyvä kombo, että sun vuohet on ainakin turvassa. Joo. Vuohi on semmoinen, että se karkaa aidasta heti, jos se pääsee. Karkaa? Se on kekseliäs. Voi vitsi. Joo. Ne kiipeilee, eikö teet sä semmoisen kiipeilytelineen ja pidät aidan kiinni, niin kyllä se siellä pysyy. Joo. Ja ne syö käytännössä mitä vaan, että ne on tosi hyviä perinnebiotooppityyppejä. Joo. Mullahan on jokivirtaa, tai itse asiassa se on koskivirtaa. Ai vitsi, toi olisi liikkuva vesi, olisi vielä parempi kuin mitä tahansa muu. Se virtaa ihan siitä mun kämpän läheltä silleen, että meillä on niin kuin mäellä siinä talo, niin kun esim. Nyt mä oon reissussa ja mä tuun kotiin, niin mä kuulen sen kosken. Muuten siihen tottuu siihen kosken kuohuntaan. Sitten kun on vähän aikaa kotona pois, niin se kuulee. Joo. Voi vitsi. Mulla on vähän sama. Mä kuuntelin joka yö valkoista melua mun puhelimella. Mä luultavasti, no mä mennään itse asiassa kaverin mummulaan, että se on luultavasti tarpeeksi maalla silleen, mutta mä kuuntelen aina, mulla on samat linnut laulaa esim. Mun ikkunan takana, kun mä menen nukkumaan. Mä kuuntelen aina linnut laulaa. Ai vitsi, onpa kiva. No liikkuva vesi, se olisi vielä niin kuumempi, jos kun me melotaan kaverin kanssa, kaveriporukkaan, niin sitten pääsee näkemään se olisi, että tossa olisi kiva asua, Ehkä tämä meillä on ihminen hätäkuvaa, mutta sillä on muu se.
On se kyllä, jos sulla on jotain vihaisia tyyppejäkin. Vaikka eihän se vesi ollut niinku, tietysti, että tästä saamelaa. Tiedän tunteen. Oot sä ollut vihainen tyyppi vai? En mä ollut eikä vihainen, mutta kyllä mä oon katsonut, että meillä on myös laituri siinä ja sitten mulla on perunamaa on aika siinä lähellä jokea. Ja sitten se joki virtaa mun laitumen ympäri. Ja sitten niitä lehmien kanssa on käyty siellä. Tai niitä lehmiä on tullut katsottua. Ja kerran on ollut sellainen tilanne, että mä oon niinku töiden jälkeen joskus tyyli 1 yöllä käynyt katsoa, että onhan mulla vielä lehmiä. Niin, ja sitten siellä on ollut joku telttailemassa siinä joen vieressä. Oikeasti? Ja sitten mä olin tullut katsoa sitä telttaa ja tietysti no uteliaita. Joku sattui just tulee sieltä teltasta ja päästi aika monta kerran sanoa, kun se näkee ne lehmät. Siis se on niinku laitumelle pistetty? Joo, okay. Kyllä. Ja kyllä siis se on aidottu ja siinä on portteja, siinä lukee lehmiä laitumella, että olisi pitänyt tietää riskit. Joo. No okei, mä vähän ymmärrän, että kyrpiintyy, niin jengi tekee Joo, kovera outoa, kyllä. Jotenkin ihan luonnollista. Ihan mummalla vastuulla tietysti. Niin. Kun se lehmä ei tajua, että siellä on joku sieltä sisällä. Joo, mä en ole laituma. Mä oon kerran ollut siis sellaisella hakkualueella. Mä oon ollut vaeltaa yksin jonkun ehkä 6 päivää. Ja sit mun pitäisi 7. Mä olisin, että riittää mua. Sitten mä olisin viikon päivää jotenkin ihan helvetin kovaa käveliä. Sitten lähdin autolla. Ja sitten mä täysin, että ei mulla aika riitä mitenkään. Tässä niinku alkaa olla ihan pimeätä ja tuossa vielä joku vaikka 4 tuntia himaa. Mä asuin porukoon silloin. Ja sitten mä katsoin, että okei, tässä on tällainen iso hakkualue, vähin talo on tuon aika kaukana. Että nämä on varmaan niiden maita, mutta siinä oli useampi 100 metriä. Se oli hakkualue. Sitten niillä oli sellainen oma tontti, joka oli täynnä puita. Mä olisin, että hei, tee varmaan vaivaa, että mä käyn tässä nukkumassa. Sitten oli aamulla siitä, että siinä on 2 koiraa. Mulla on sellainen pikku ikkuna teltas. Ja sitten sellaista matalaa haukkumista silleen, että ne haistaa, että tässä nyt tapahtuu jotain. Ja sitten sit kun mä vähän alasin, sitten alkoi haukkua tosi kovaa. Sitten sieltä joku huusi jotain, että päivää tänne. Ja sitten tästä menee, sitten mä pankkasin tosi nopeasti ja näin menee. Mut joo, Kyllä se mahtui jokaisen oikeuksiin. Joo, kyllä siis joo, ei se ole vielä laillinen, mutta kyllä silloinkin sekin on vähän, mikä on laillista silleen, että mikä on ok, tai en mä halua vaivaksi olla. Niin, kohteliaasti joo, koska silleen, ja silloin kun mä katsoin silleen, että sit jos mä tästä tiedät jotain kahvit tai jotain, en mäkään halua, että kuulla heidän melulta, että musta tulee niinku hei mitään vaivaa, niin siis, joo, aika useinhan se, mä olen ärsytä, jos juttelee jostain niinku asioista, mikä on okei ja mikä on väärin, mutta kyllä toi on laillista. Sitten mä sanoin, että joo, mutta ei ne välttämättä tee meidän käsi kädessä, niin kuin useassakin jutussa. Että joo, mä voin turhauttaa, että jos se on se ainoa pohja. Se on ihan hyvä lähtökohta keskusteluun, että onko laillista vai ei. Siitä voi lähteä liikkeelle, mutta pelkästään se. Se on niin kuin ihan pinnalla. Niin. Kohteliaisuus on mun mielestä tämmöinen, että onko se? Niin, että vaikka jos saisit telttailla vaikka 10 metriä jonkun himas, niin kannattaako? Ei. Joo, ja sä saat somessa tosi paljon kritiikkiä, ja etenkin niin kuin ainakin mun silmää, ja varmaan myös sun silmää, sen takia, että sä oot nainen ja teet tällaista usein. Mä en tiedä mitään lukuja, mutta siis jos kysymyksessä sanottiin, että miesvaltaista työtä, että onko suurin osa maatilayrittäjistä miehiä? Ilmeisesti. Ainakin se stereotypia, mitä meillä kaikilla on vanhemmilla ihmisillä päässä, niin se on sitten tietysti se, että pitää olla mies. Joo. Vanhempikin mies. Vanhempikin mies. Paradis vaan. Joo, mä rakastan sitä, että nyt kun mä oon maanviljelijä, mun serkun lapset esimerkiksi käy meillä paljon kylässä. Ne käy äidillä ja sitten ne tulee aina siihen pihaan ja heiniin hyppimään ja leikkimään. Niin ne näkee pienestä asti, että tältä näyttää maanviljelijä. Joo. Niin musta se on ihanaa, että niille se on täysin Joo, ja varmaan aika monilla saat median kautta niin nähtävillä, niin myös perinteisiä sit Suomia niin medioiden kautta, että sitten näytät esikuvaa. Mulla tuli jostain tuosta mieleen, mä joskus näin sellaisen jutun kanssa, että sellainen, niin kuin, mistä tulee toi, niin kuin, että maatilallinen on mies tai niin kuin, no joo, kaikki tietää, mistä mä koitin miettiä, mitä sopivat. Mutta siis, että sekään ei olisi ollut status quo ennen kuin tuli toi sellainen ihme laite, mitä on joskus vedetty jonkun, tiedätkö, aasin tai jonkun hevosen perässä, mikä vähän niin kuin, joo, kytoaura, että sitä kyntoaura, koska sit se olikin sellainen, että se oli tosi painava ja sitten se niinku vaati sitä, että piti tehdä niinku, en nyt sano, että sä et pysty siihen, sieltä tuli vähän tosi vihasta katsetta, sä pystyt mihin tahansa, me kaikki tietää se, mutta siis silleen, että silloin se, että sä alkaa enemmän jakaantua, niinku, että me hoidamaan tuota peltoa. Että kun siitä on otettu ennen vanhaan videoita ja tehty mustavalkoisia leffoja, niin siihen on laitettu mies. Koska se on leffandeon kannalta hyvän näköistä. Okei. Okay.
silloin kun ne tuli aikoinansa, niin... Joo, en mä vielä puhu sitä, että tää on joku nettipostaus, mikä mä oon nähnyt. Niin joo, mutta siitähän se johtuu. Joo. Silloinkin media näytti jotain kuvaa ja siitä tuli yleinen normi. Joo. Silloin kun aikoinansa meillä oli semmoinen sota, niin miehethän lähti kaikki sinne. No kuka sitä kyntäauraa silloin? Mummu kertoo, että silloin kun ei ollut vielä traktoreita, ja senkin jälkeen kun ne traktorit tuli, mutta silloin kun ei ollut vielä nykyaikaista maataloutta, niin kun oltiin pellolla, niin siellä oli kaikki. Ja kun oli tauko, niin miehet piti tauon ja naiset ei. Koska ne oli lasten kanssa tai hoiti sitä ruokaa, mitä ne miehet söi, kun oli tauko. Eli niin musta on niin järjetöntä sanoa, että ei kyntöauraa vetänyt naiset, kun se oli raskasta. Joo. Ne miehet tarvitaan tauon. Joo. Kyllä, okei. Mut joo, miten sitten sä käsittelet, kun saat paljon niin kuin kommenteissa ja välillä on ihan anonyymeistä, välillä siellä on joku, mäkin olen klikkailut tämän profiilin. Ja siellä on ihan mun Jari-Pekka. Siellä on ihan ihmiset omalla nimellensä. No kommentti on, mun onni on se, että kun mä täysin, että mä haluan tehdä someen noin 23. Mä oon perustanut Instagramin 19-vuotiaana. Että mä oon niinku jo ymmärtänyt, että maailma on meidän ympärillä. Että jos mä olisin nuorempana mennyt someen, niin sit se olisi tuntunut enemmän siltä, että se maailma on siellä somessa. Mutta mä oon onneksi kasvanut siihen, että maailma on ympärillä. Niin se ei tunnu ehkä ihan niin pahalta, mutta totta kai kun joku on ilkeä, se tuntuu aina pahalta. Ja niin kuin mä sanoin siinä alun haastattelussa, että joka kerta kun sä sanot sen ääneen, niin se ei tunnu niin pahalta. Aina välillä tulee joku kommentti, minkä mä huomaan, että se jäi nyt mieleen. Tai meni oikeasti tuntopahalta. Ja mä kerron sen mun parhaalle kaverille, mä kerron sen äidille, mä kerron sen toiselle kaverille, mä kerron sen parhaalle kaverille uudelleen. Ja niin kauan kun sitä sanoo ääneen, niin se alkaa pikkuhiljaa, ei tunne näin pahalta. Se on varmaan se, että kun sä näet sen toisen reaktion. Kun mä kertoisin sinulle tässä, mitä mulla on kommentoitu. Esimerkiksi justiin tuli, että mä annan paskaa kuvan maataloudesta, kun mä oon niin iloinen. Mä annan semmoisen kuvan, että joku pikkutyttökin voisi tällaista tehdä, kun ei se oikeasti voi. Nyt mä näen sun reaktion, niin mäkin tajun, että se oli ihan pötypuhetta. Että mä en huku siihen kommenttiin yksin, vaan mä näen sunkin reaktion, että se oli ihan järjetöntä. Joo. Niin se niinku auttaa. Siitä tulee heti semmoinen olo, että ei se sun yksin tässä. Sitten näistä kommenteista, niin luulis, että pahinta on se vähättely, koska sitä tulee ihan jäätävästi. Ja ihan sekin, että kun mä tein videon, missä mä vaihdan renkaan, niin mulle tuli viimeksi viikonloppuna joku sanoa, että vaihdaanko oikeasti sen renkaan? Se näkyy siinä videolla, kun mä tein joka kohdan itse. Mitä syytä epäillä? Niin, ja joo, totta kai se video on leikattu, koska se olisi ollut 30 minuuttia se video. Niin, sit sekin, että okei, että jos mä tein vaan ne kohdat, mitkä näkyy siinä videolla, niin mä tein siltikin valtaosan siitä. Joo, ja niinku... Usko silmiäs, mutta kun se on just se mielikuva on niin vahva, että vaikka me nähtäis, niin me ollaan silleen, tää on vaan poikkeus, asia on silti näin. Että mä oon vaan poikkeus. Sitten siihen videoon on tullut paljon kommentteja, että teet yllättävän hyvin naiseksi tai että moni nainen ei tuohon onnistu. Kaikki, jotka harjoittelee, osaa. Kaikki, jotka opettelee, tietää. Joo, ja kun ei miehet mitään supermiehiä ole. Tiedätkö, ihan siis niinku... Ei ihmiset ei ole superihmisiä. Niin, nimenomaan. Että siis tää on jotenkin outo sellainen mielikuva, mikä sitten näillä kommentoilla on, että nyt me miehet ollaan tällaisia näin vahvoja ja naiset ovat niin heikkoja, että he voi... Niin, kato kun tilanne on se, että kun mä aloitan, niin mä oon tässä ja kun mies aloittaa, niin se on tässä. Niin. Vaikka me ollaan näin. Niin. Se on se. Jep. Ei voi mitään. Mä oon lyhyt, mutta on mua lyhyempiäkin ihmisiä ja on mua pitempiä ihmisiä. Niin. Että jos pituudesta hyötyy, niin pituudesta hyötyy. Painosta hyötyy, niin painosta hyötyy, mutta ei se kato sukupuolta. No mutta, luulisin, että vähättely olisi kaikista pahinta, mutta absoluuttisesti pahinta on se yliseksuaalisointi. Se on ihan jäätävää. Mä oon saanut ihan sama, mitä mulla on päällä. Mulla on toppi päällä. Mulla on teepaita päällä. Mulla on toppi päällä, niin mä yritän esitellä itteeni. Mulla on teepaita päällä, niin mä yritän esitellä muotoja, niin kun näkyisi paremmin. Mä oon saanut kommentteja siitä, että mulla on housut jalassa. Mulla on vaan housut jalassa. Sitten mä oon siitä, että mulla on työvaatteet päällä. Mä oon töissä. Ja ihan kaikesta. Ihan kaikesta. Mun ilmeistä.
että sä teet ton ilmeen tahalla. Ja niissä kaikissa ehkä niin se perusajatus on se, että mä oon olemassa miehiä varten. Niin se objektin määrä, mitä tässä joutuu olemaan, se on jäätävää. Kun mulla on ihan omat ajatukset. Joo, ja varmasti, tai voisin kuvitella, että tosi turhauttavaa, että on nämä kaikki syyt, miksi sun jutuista voisi tykätä, miksi sua voisi seurata, miksi tänne voisi kommentoida. Niitä on niin paljon, ja sit sut vähennetään silleen, niin kuin, että sä viehätät mua tällä tavoin. Niin tää on nyt se, mistä mä otan. Ja sit mä vielä keksin jonkun haukkumisen tästä. Niin kuin, että joo. Mä sain jonkun jäätävän kommentin, mä en edes muista sitä, se oli niin järjetön, mutta siinä oli todettu, että mä teen tätä ainoastaan miesten huomion takia, eli mä teen pornoa, koska miehet huomioi asian, niin se tarkoittaa, että se on porno, koska miehiä kiinnostaa vaan porno. Ja sitten se jatkoi vielä, että sit mä tuun pahalle mielelle siitä, kun kaikki ei viehätykään musta. Niin se oli vaan niin. Ja mutta jos se, joo, no silleen, mä en saa mitenkään vaikka samoissa määrin tollasta kuin sinä, mutta sit mua välillä mua on vaikka ahdistanut tosi paljon, tai sitten enemmän vaikka turhauttaa, tai sitten pelottaa vaikka, että mulla oli yksi sellainen, missä mä videolla jotenkin vitsailen, että mun tyttöystävä on tässä, ja sitten kävi ilmi videon lopussa, että se oli vaan hukkeet ja tyttöystävä. Sitten tuli paljon jotain kommentteja, sitten mä sain DM, että onneksi ei oo. Sitten mä olin silleen, mutta eihän tää mitenkään, ei se, onks mulla puoli, en mä oo täällä olemassa seurana teille, tai pyri viihdyttää teitä, tai pyri tekemään sisältöä, mikä vetoisi silleen nyt. Siis toi jotenkin, sit mua jotenkin, ja ei ne ihmiset, että ne saattaa tarkoittaa hyvää, tai jotenkin aatteet tarkoittaa hyvää, mutta sit mua vituttaa silleen, että mä toivon, että mulla on hyvä juttu, ja sä tykkäät siitä jutusta, eikä silleen, että tää johtaisi johonkin. Mutta ongelma on se, että heillä on mielikuva, ja sitten kun sä teet videon, joka rikkoo sitä mielikuvaa, niin sit he ei pidä siitä, koska he haluavat ylläpitää sen mielikuvan. Ja heidän mielikuva on, että teillä on jotain. Ja jos sä sanot tyttöystävästä, niin se rikkoo sitä mielikuvaa. Vähän niin kuin jos mä teen jonkun asiavideon niin se saattaa rikkoa jonkun mielikuvan, koska se ei halua sitten mulla ajatuksia. Niin. Joo, on jengillä paljon. Mäkin olen huomannut. Siis mä kantaa paljon kaikki yhteiskunnallisia juttuja päivänpolitiikkaa. Sua oli ennen ihan hauska äijä, mutta mä en tykkää susta enää. Pistää viesti. Mä oon silleen, että okei, ehkä sulla oli vaan jotain outoja. Ja etenkin siis sellaisia, että kyllähän voi olla eri mieltä asioista, se on ihan ok. Mutta sitten joku vaikka, että mä otan kantaa johonkin rasismiin. Ja sitten on silleen, että sä olet ihan hyvä tyyppi. Sitten ei tää ole tällainen asia. Ja se on tosi, joo. Mutta siis voi vaan kuvitella, kun sä saat sitä ihan eri volyymilla kuin minä. Niin kuin se sitten näkee siellä kommenteissa. Mun on yksittäisiä kertoja ja ne tuntuu ikävältä. Niin voin kuvitella, kun se on ihan jatkuvaa, että miltä se tuntuu. Mä oon huomannut tuossa somessa ollessa, että kun on niitä sisällöntuottajia, jotka tekee sitä OnlyFans-tyylistä sisältöä, niin sitten on meitsi, joka tekee maataloussisältöä. Niin sillä ei ole mitään merkitystä, kumpaa sä teet. Se palaute on ihan sama. Me saadaan ihan yhtä lailla paskaa niskaa tästä somen tekemisestä. Ongelma on se, että me ollaan naisia, jotka tekee somea. Koska ne, jotka purkaa sitä omaa pahaa olonsa siellä meidän kommenteissa, niin he on lähtenyt sinne jo sillä, että he on jo päättänyt, että heillä on jo paha olo. Ja he on jo päättänyt, että he purkaa sen ja sen saa purkaa naiseen. Joten he purkaa sen ensimmäiseen, joka tulee vastaan. Niin mä teen siis maataloussisältöä, mutta mun palaute on ihan samaa kuin mitä jos mä tekisin OnlyFansia. Joo, tossa on sellaiset, muistin kun me oltiin parin kaverin kanssa joskus jossain, en muista mitä me oltiin tekemään, jossain sisällä oltiin, en ihan vaikka baarissa, ei oltu baarissa, musta joku aktiviteetti. Okei, me lähtiin menemään, niin sitten mun toinen kaveri, humalas jotenkin kommentoi, että se on jotkut treffeillä, sitten sillä Mimmillä oli tosi lyhyt hame. Ja sitten se kommentoi jotain, että vittu mikä tyrkkyhame sillä oli, että mä en kyllä haluaisi olla, tiedätkö, tolleen. Mä en haluaisi, että mun deitillä olisi tollainen, että se vaan tuolla haluaa kaikkien äijien huomioon. Sitten mä olin silleen, että ootko sä miettinyt, että ehkä se ei pukeutunut sua varten? Ehkä se vaan halusi pistää sen ja sä vaan tuijotat sitä. Niin, että ei toi... Niin kuin... Tästä näin päästään siihen, että joka ikinen kommentti kertoo kommentoijan sielunmaisema. Se huutaa siitä kommentista se sielunmaisema. Ja tuostakin näin sinun kaverisi sielunmaisema. Niin, hänen mielestään se lyhyt hame on kutsu. Joo, just niin. Joo, sit mä jotenkin vähän... Tai sitten lähdin niin puhua tuosta. Muistan, mulla meni huuruun, koska sitten mä silloin tapailin sellaista nimiä, joka pukeutui tosi saman tyylisesti, kun se sitten mä otin jotenkin tosi henkilökohtaisesti sen lähittiin tosi... Ja sitten päästään myös miettimään siitä, että pukeutuuko hän vain muille. Että oliko hänen paitansa tänään nyt sitten joku utsu jollekin. Niin, jep. Ja se on tosi...
turhauttava ilmiö. Tästä kyllä vaan ravista. Niin on mua jotenkin nyt vaivattu ja tyhjää. Mut joo, ja ei sekään sitten, että sitten jos... Näytin nimenomaan, että se nyt sitten oli tämä, niin kuin aina oli lyhyt mekko tai hame, koska kumpi on kumpi. Mutta Mekko on koko pitkä. Ei niin on, joo, koska mekko on pitkä sana. Se muistaisin. Se on muistaa, että kyllä. No mutta siis joka tapauksessa, että sitten joku toinen olisi voinut saada tämän kommentin ihan saman vaateista riippumatta. Niin kuin, Se olisi voinut saada sen jostain edestä. Niin, jep, mistä tahansa. Ystävällisestä hymystä. Mieti, kun on sitten tämmöinen, joka hymyilee perusilmeillään. Niin, jep. Ja sitten siinä tartutaan. Mutta se on tosi hyvä, että sulla on sitten myös sitä kantauttavaa sisältöä. Se oli se tosi hauska video, että miten voit estää raiskauksen. Joo, se oli sellainen, että mä olin kyntämässä ja sitten sieltä oli tosi paljon puhetta somessa. Ja mä oon semmoinen, ideat vaan tulee mun luo. Mä saatan yhtäkkiä nähdä sen video. Mä vaan näin sen videon ja ne sanat tuli vaan mun päästä. Mä olin silleen. Tää tuli mulla, tää on nyt vaan pakko tehdä. Ja sitten mä tein sen. Ja siis se sai paljon hyvää palautetta. Mä sain siis jopa moni puoltuttuja ystävä silleen, ihan niin kuin WhatsAppiinkin kaverit laittoi viestiä, että kiitos, että teit tämä video. On kiva tehdä aina kivoja videoita, mutta sitten kun on joku kantaa ottava, niin se on vaikea. Et kiitos, että teit sen. Ja sen videon tarkoitus oli herättää ajattelemaan. Ja voi pojat, se onnistui siinä. Mä sain siihen esimerkiksi kommentin, että mitä varten sä alistat miehiä? Siinä videolla puhuttiin koko ajan älä raiskaa, eli raiskaajasta. Ei yhtään miehistä. Mutta mielenkiintoista, että siinä kommentoi mielestä, että raiskaajat on miehiä. Ja sitten siinä videolla käännettiin ne ohjeet, mitä annetaan niin kuin mahdollisille tuleville uhreille. Meille on pienestä asti opetettu koko ajan, että miten pitää käyttäytyä, mitä pitää tehdä, mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä. Milloin se on oma vika, kun sä ylität sen rajan. Niin kuin varomista opetetaan. Niin ne kaikki mä käänsin, että mä niin kuin opastin raiskaajaa. Että jos et osaa olla raiskaamatta, niin älä kävele yksin. Tuo kaveri sestää sua. Se oli alistamista. Eli alistetaanko me meidän uhreja? Niin. Joo, ei toi tosi... Ja toi on ihan totta, siis kans, että en mä oo koskaan käynyt vaikka Fajankaan keskustelua, että mitä mä nyt käyttänyt, että me raiskaa tänään. Tiedätkö, että ei, tai koulussa tai missään muualla. Tai miten sun pitäisi varoa, ettei sua. Niin. Jep, kumpaakaan noista. Ei, jos se on tosi sukupuolittunut ilmiö. Siis niin kuin. Ensimmäinen, mitä mä oon varmaan, eihän näitä muista, koska siitä tulee ihan pienestä asti, mutta kyllä jo pikkutyttönä, niin joku ottaa sut tällainen ja vetää poispäin. Se onpa jo siitä. Sen jälkeen se tulee vasta sanallisesti, miten pitää varoa tuntematonta. Sitten sekin, että joku juttu tästä muistui mieleen. Tietysti kun mä sain tosi paljon hyvää palautetta, mutta ihmismieli on valitettavasti semmoinen, että se saa 9 hyvää, niin se muistaa se 1 huonon. Ja sen jälkeen oli ihan jäätävää aikaa, koska se sai tosi kovan palautevyöryn. Kommenttikentistä Instagram on semmoinen niin kuin hyvä paikka. TikTok on semmoinen vähän nuorempien, mutta ihan siellä kun tulee solvaus, niin se on sitä nerokas, että se vähän hymyilyttää sen tämän matkalla. Facebook on niin kuin sontalaatikko. Kun mä julkaisin tietysti saman videon kaikkiin kanaviin, niin kun se oli ollut siellä ehkä 5 minuuttia, niin siinä oli ainakin 7 eri miesoletettua kommentoinut, kun se oli paskavideo ja poista tää ja häpeä ja valista miehiä. Joo. Ja sen jälkeen sitä niin kuin, huonoa palautetta tuli paljon, ja se oli just se tilanne, missä mä huomasin, että mä rikoin nyt sen mielikuvan, että mä olisin vaan hiljaa, vaan mulla oli ajatukset, niin se ei sopinut siihen fantasiaan. Niin sitten sen jälkeen mä sain niinku muihinkin videoihin semmoista ihan niinku yleistä huonoa palautetta, niin kuin kaikki oli huonosti. Ja sitä tuli tosi paljon sen jälkeen ihan vaan, kun se selkeästi ärsytti se kantaa ottava video. Niin mun paras ystäväkin laittoi mulle jostakin viestiä, että niin kuin, hei, noi kommentit on nyt, se on söpöä mun mielestä, se lukee mun kommentteja. Niin sekin laittoi, että ihan jäätävää paskaa. Se kyllä meinasi mennä ihan alle, mutta onneksi oli kylmät. Joo. Ja oli kiva tekemistä. Pystyi keskittyä johonkin muusta. Joo, toi on siis tosta Ahteen harjoitteella oli hyvä lausahdus, silloin kun mä olin sitä haasteella ja puhuttiin nuorten radikalisoitumista, somen vaikutuksista siihen.
Ja sitten se sanoi jotenkin, että hänen mielestä on jännä, että kun puhutaan nuorten miesten radikalisoitumista, mutta jos sä menet katsoa, millaisia kommentteja 50 miehet laittaa, niin ei se tiedätkö, Kyllä huomaa, missä se on opittu. Joo, ja että ei mitenkään kato ikää tää ilmiö. Ja silleen, että voi olla myös siis, että joku on ollut 15 vuotta sitten sellainen on mun juntteja mielipiteitä, mutta on nyt paljon pahempi. Että toi some on tosi huono tuollaisissa jutuissa. Ja se niinku radikalisoi. Mutta algoritmihan on just sellainen, että se näyttää sulle sitä sun omaa kuplaa. Mullehan se näyttää drone-lentovideoita, missä menee traktorit rehupellolla. Ne on hyviä videoita. Mä oon ihan siinä mun omassa pikkumaatalouskuplassani siellä mun algoritmin kanssa. Niin mä välillä unohdan, että muuta maailmaa on olemassa. Niin sit se aiheuttaa just sen, että sit sä näet vaan niitä samaa mieltä olevia sisältöjä, niin siis sun tuntuu. Ja sitten ne mielipiteet niinku kärjistyy. Se on kyllä se ongelma. Nuorista tanssissa on just se hyvä, kun siellä käy kaikki eri ikäiset. Sitten on niinku semmoisia vanhempia kavereita ja nuorempia kavereita. Ja mä oon huomannut niistä nuoremmista kavereista, että musta on ihanaa, että siinä missä monesti mun sukupolvi ehkä olisi sellainen, että se pitäisi niinku seksuaalisuutta kyseenalaistavana jonkun toiminnan. Niinku huonona esimerkkinä esimerkiksi, jos sulla on pinkki paita, niin pitää epäillä tätä siellä suuntautumista. Niin just tosta huomasin, että joku oli niinku vanhan inttikaverinsa, tai no, he oli se nuoret, että siitä intistä ei kauan ollut, mutta kumminkin inttikaverinsa entisen, niin oli laittanut, että olisipa inttiaikaa, että sä olit siellä, niin kaikki oli hyvä, että olisi kiva nähdä pitkästä aikaa. Ja toi oli mun mielestä semmoista puhetta, mikä pysäytti, että niin, ihanaa, että sen voi vaan sanoa. Se on niinku, tunteesta voi puhua. Niin, jep. Joo, sitä ei nyt koskaan päättäisi. Tollaisia niinku kivoja viestejä. Niinku. Mä oon vakaasti sitä mieltä, että tyttärestä on paljon parantumassa. Joo, kyllä mäkin uskon. Se on jotenkin kaikki nuorisompia. Kun jos on et päivän käy Facebookissa, niin on sitä mieltä, että äkkiä takas TikTokiin nauttii elämästä. Joo, ja mutta noista kommenteista kanssa siis mulla tuli niin mieleen, että mä oikein välillä silleen harmittaa se, koska mä oon siis ystäviä, jotka kuuluu, tai siis paljon sisällöntuottajia, esillä olevia ihmisiä, on naisia, on seksuaalivähemmistöjä, sukupuolivähemmistöjä, mitä tahansa. Ja sitten suuri osa ei ota kantaa mitenkään mihinkään. Joku saattaa vähän laittaa ne johonkin, niin kuin, että ne onkin jotain mieltä jostain. Ja sitten niin just sanoin, että ne saa niin paljon paskaa siitä, niin paljon paskaa. Ja sitten mä huudan mun mielipiteitä vaikka kuinka paljon. Mä saan hyvin vähän. Mä niin tiedostan sen, ja kuinka paljon mua harmittaa sekin ja vituttaa sekin. Mutta nyt kun oli Suuveseurat ja se Tarra-toimikunta, niin sitten siihen sellaisen videon, niin kuin, että tässä on niin kuin sateenkaari, ihmiset he haluaa rakastaa toisiaan, ja sitten tässä on nyt nämä ihmiset, jotka ei halua, että he rakastaa toisiaan, että tämä vaikuttaa tänne. Että, niin kuin, että nämä mielipiteet ei ole tasan. Että sulla ei voi olla mielipidettä, että mä haluan rakastaa, ketä mä haluan, ja toisen mielipide on, että no mä en halua, että rakastaa toisiaan, niin ne ei ole vaan niin kuin tasapainoista mielipiteet, se ei niin kuin toimi. Ja sitten mä sain siitä niin kuin tosi paljon niin kuin viestejä, silleen, niin kuin, että ihan silleen periaatteessa asiallisia, koska ehkä niitä usein yleisimpiä kanssa keppihevosia ei sitten tule, koska se on sitten jotenkin vaikka, että minkä sitten nämä nuoret miehalut kokee niin kuin, sitten sun niin kuin heikoksi jutuksi. No sinä naisena, no sinä homona, siinä, mikä tahansa se onkaan, niin sitten ne ei pystykään vetämään sitä muuhun, niin sitten ne voi jättää kommentoimatta. Taikka sitten niin kuin, sit se on niin kuin... Niin, että voi vitsi, sä oot tällainen, sä oot niin kuin me ja sä oot eri mieltä, mitä tää on? Se on outo sellainen parviäly. Mä mietin, tai mä koitin miettiäkin, just vaikka Joonus Persoka pohdittiin, että kehen sä koitat tehdä niinku vaikutusta silleen, niin kun sä oot toi nuori mies ja sitten haukut tällaisia ihmisiä, niin kuin, kenen kanssa kuitenkin haluat olla tekemisissä ja niin kuin, jotenkin. Saat sä vaan niin huonot eväät siihen, niin kuin, että miten sä niitä kohtelee, että onko sit kohta osa varmaan jostain lähtee yhteiskunnasta. En mä tiedä. Joku stereotypia mennyt rikki. Niin. Tuntuu pahalta. Mä surettaa se niin paljon. Ja sitten koska mä huomasin, että kun mulla tuli niin paljon, mä olin vähän sitä ennen, että mä otan välillä kantaa asioihin. Mä olin johonkin muuttunut kantaa. Sitten mä olin vähän silleen, että tää on niin kuomittavaa ottaa näitä viestejä vastaan ja vastailla näihin. Että kun mä pistin jotain toista videoa, kun just sitä Pride-videoa mä mietin, että teenkö minä tämän. Koska mä en nyt jaksaisi sitä, että tulee taas niin paljon näitä. Mutta sitten mä tein sen, ja jotenkin se oli outo, koska aina kun tuli viesti, niin sitten tuli vaan niin periaatteessa, tai siis vaikka tämä kuorottaa mua, niin mulla tuli enemmän paha mieli, kun mä mietin kaikki mun ystävät, jotka on vaikka seksuaalivähemmistöjä, että ne saa nämä samat viestit, mutta sitten se vielä linkittyy suoraan, koska mä en niin itse edes kuulu mihinkään seksuaalivähemmistöön, niin sitten se linkittyy heihin, se on persoonallinen, ja sitten siellä on usein jotain niin
solvauksia, henkilökohtaisuuksia, kaikkea tällaista mukana. Ja sitten mulla on jotenkin tuli sellainen niin kuin kanssa paha mieli, silleen niin kuin etenkin näiden muiden puolesta, eikä silleen itteni puolesta, mutta sitten kuitenkin postasin sen takia, että se on niin kuin tärkeää, että noista puhuu, mutta se on tosi kuormittavaa. Niin, ei kato, pikkuhiljaa ne ajatukset muuttuu. Niin. Joka ikinen video, minkä mä vaihdan sen renkaan, niin kyllä ne kohta muuttaa mielessä. Sen renkaan voi vaihtaa kuka tahansa kousaa. Niin, just niin. Periaatteessa. Joo, tässä oli kysymys, mä en tiedä mitä tarkoittaa. Paljon peltoon kautta hehtaari? Paljonko mulla on hehtaareja? Olisi kysynyt, eli paljon mulla on peltoa. Mähän en puhu ollenkaan hehtaareista somessa, enkä julkisesti, koska ihmisillä on tapana luokitella hehtaarien perusteella. Samalla lailla, jos mä kysyn sulta, että paljonko sä saat kuukaudessa palkkaa, niin tää on vähän sama asia. Okay. Mä just osataan laskea se siitä hehtaareista. Ja se on myös sama asia, kun mä kysyn, että paljon sulla on tilillä rahaa. Niin sit sut luokiteltaisiin heti tietynlaiseksi ihmiseksi. Ja mua ärsyttäisi ihan hirveästi se, että jos musta kertoisi mun hehtaarit. Jonkun mielestä ne on vähän, jonkun mielestä ne on paljon. Niin he perustelisivat kaikkia mun tekemisiä sillä, että sillä on tällainen hehtaareja, niin se teki tolleen. Ja on tommosen mielipiteen, kun sillä on tällainen hehtaareja. Ja musta on paljon kivempää, että moitti jonkun niin oman luonneen takia. Ja sitten kaikille sekin, että mulla on jo ihan tarpeeksi sahdasta tänä naismaanviljelijänä. Onko teillä mitään sellaisia naismaanviljelijä, niin kuin, tai sanoo, että ystäviä, niin kuin, jotka on kanssa maanviljelijöitä? Onko teillä mitään sellaisia niin kuin, yhdistyksiä tai tämän tyylistä, että jos joku on, että keskellä ei tunne muita naismaanviljelijöitä haluaa, niin kuin, että onko se jotain sellaista? No jos on, niin mä en ole sellaisessa, mutta mulla on paljon niin kuin agrologikavereita, jotka me ollaan käytännössä kaikki maajusseja. Valtaosa meistä alkoi yrittäjiksi koulusta. Niin meillä on niin sellaisia kouluryhmiä. Ja sitten meillä on maaseutunuoret, jotka on niin kuin maatalousalan, ei tarvitse olla yrittäjät, voi olla vaan maatalousalalla muutenkin. Niin siellä on myös semmoinen, niin kuin, ne ei ole pelkät naiset, siellä on tietysti kaikki. Joo. Oletko haaveillut muista eläimistä, esimerkiksi hevosista tai lampaista? Voisi hankkia mitä tahansa. Niin. En toistaiseksi. Mä nautin siitä, että kissat ei ole semmosia, ne ei pärjäisi, jos en mä oon joka vartti siinä. Ja että porukatkin hoitaa niitä. Niin se on niinku heppoa. Sitten hevonen olisi ehkä kiva, mutta mä en nyt kyllä koskaan ratsastanut, että mä tiedä. Niin. Ne on vähän pelottavia, ne on tosi isoja. Niin ne on yllättävän fiksui silleen. Että... Joo, ei siis kyllä mä... Mutta jos se paha haluaa, niin kuin se paha saa. Niin, se on vähän jännittää. Mutta kyllä mä haluaisin. Me ollaan puhuttu ton kaverikaan, joka on siis niinku ratsastaa. Mä haluaisin mennä mukaan. Mutta sitten niillä on oma hevonen sanoi, että se vihaa kaikki ihmisiä. Että se toisi sen selkää. Mutta kuulemma on kivojakin hevosia. Että joku sellaisen selkää. Joku semmoinen hyvä luonteinen. Joo, ja siis mun pääkasvi, mun on kasvituotantotila, niin mun pääkasvi on kuiva heinä. Eli mä tuotan kuimaa heinää just nimenomaan hevosille, alpakoille ja sitten pieneläimille eläinkauppoihin. Että jos sulla olisi ollut pupu, niin mä olisin voinut tuoda sulle paaliin. Joo. Mutta sä toit jotain muuta, tuli nyt mieleen. No joo, mä oon vähän pihdannut sitä tähän loppuun, mutta mä toin sulle tosiaan maalta terveisiä. Joo. Viime yönä, kun mä tulin heinäpellolta, mä kävin omalla perunamaalla mutta keskellä yötä silleen yhden aikaa pimeässä ämpärin kanssa. Näytti kyllä niin perunavarkaalta kuin voi olla. Tässä on hienot jäljet jäi siitä, kun mä sieltä koukin. Mutta tilanne on se, että kuten mä sanoin, niin vuosi on tosi jäljessä. Niin ei ole hirveästi uusia perunoita. Mutta muutama mä sitten löysin. No, voi vitsi, onpa ihanaa. Joo. Siinä on mun multaa ja mun maasta perunoita, pieniä. Ja kun ne oli niin pieniä, niin mulla on siis hernettä. Ja mä otin sulle vähän herneenversoja. Onpa ihanaa. Kannattaa huuhdella ja syödä vuorokauden sisään, niin ne ei nahistu enempää. Joo. Ne on ihan luomuna viljeltyjä, että niitä voi vaan vetästä nassu. Hoidan noin kaikki. Kiitos paljon. Mulla tuli mieleen, ai vitsi, mä en edes nähnyt, että se oli perunaa. Se on oikeastaan vaan peruna, tiedätkö, voi-sipuli. Se on ruohosipuli ja sikkeä. Se on hyvää. Noihin pieniin peruneihin se toimii tosi hyvin. Ja sitten jos on vähän isompi, niin sitten semmoinen on aivan mahtava, kun sä laitat voita ja hunajaa. Ja sitten pistät ne niinku grandon palasiksi ja uuniin. Tulee myös hyvää. Vitsi, pitää kokeilla. Kerkeet sä maatilla yrittää pitää yhtään lomaa? Ja ne tanssit on mun lomaa. Ne tanssit? Joo. Ja mullahan ei ole eläimiä, että mulla on sille talvella yhden ihmisen työtä ainoastaan. Että kesällä on niin 3 ihmisen työt, niin talvi on sitten se mun loma. Joo. Noihin muihin kyssäreihin me
vastattiinkin tässä nyt keskustellessa. Onko sulla jotain, mistä sä haluaisit täältä? No ehkä se, että kun me vähän sivuttiin sitä antibiootin tai salmonella, niin sitten toki tästä kasvipuolesta, kun mehän on itsekin kasviviljelijä, niin siitäkin pitää mainita, että ei meidän tarvitse mennä kuin Viroon, niin siellä pakkotuleennutetaan viljaa, eli aiotaan kylsolaatti, eli kasvinsuojeluaine, niin että se kuolee se kasvi, jolloin se pakko kypsyy. Eli pakotetaan siinä kypsyminen kasvinsuojeluaineella. Sehän on Suomessa ollut kielletty niin kauan kuin mä oon ollut elossa. Mutta ei tarvitse mennä kuin Viroon, niin sitä jo tehdään. Se on aika huonoksi. No en itse söisi, sanotaan näin. Mikä se? No se on, siinä ei ole ollenkaan silloin varoaikaa. Ja kun sä ruiskutat sen viljan ilman sitä varoaikaa, niin kyllä se kertyy siihen jyvään. Okay. Koska silloin sä pakko kypsytät sen. Ja sitten se kerätään ja sitten se jo syödään. Joo. Mitä varoaika tarkoittaa? Varoaika on esimerkiksi semmoinen, kun ruiskutetaan. Niin sitten on tietty kasvinsuojeluainetta, niin sitten on tietty aika, ettei sitä saa kerätä. Mutta se kerkee siitä niin kuin haihtua. Joo. Okei, no niin, että näissä ei ole sitten, ei siellä ole paljon myrkkyjä. Ja sitten samalla lailla myös antibiooteissa on niin kuin varoaika, että esim. Jos maitorotusille lehmälle käytetään antibioottia, niin sitä testataan niin kauan sitä maitoa. Siinä on tietty varoaika ja selkeästi testataan niin kauan, että ei testissä näy ollenkaan antibioottia. Ja sit sitä, eli meidän maidossa ei ole, suomalaisessa maidossa ei ole ollenkaan antibioottia, koska se testataan tarkasti. Miten sä näet teidän maatilan tulevaisuuden vaikka 50? Ei tarvitse teititellä. No miten sä näet sinun? Anteeksi. Kiitos. Miten sä näet sun? Miten sun maatilan? 50-15 vuotta? Niin. 50 vuotta mä oon toivottavasti myynyt sen eteenpäin. Ei tee mieli olla 80 enää tiljyliä. Toivottavasti pääsee johonkin siistiin sisätyöhön eläkevirkaan sitten ennenpäin, kun todellinen eläkeikä alkaa. Että yrityksestähän pääsee eroon myymällä. Että se sitten. Mutta tämä on ehdottomasti ollut mun haave, että mä kyllä haluan tätä tehdä vielä jonkun verran. Ja mulle ei ole tarkoituksena niin kuin laajentua, vaan mulla on niin kuin tehostaa sitä olevien seinien sisällä olevaa toimintaa. Että niin kuin pullonkauloista pääsisi eroon ja että se niin kuin olisi semmoista luontevaa, mukavaa ja helppoa. Ja mä oon erikoistunut kuivaheinätekoon, niin se on niin kuin ehdoton semmoinen mun osaamisalue. Eli se on vähän spesifi osa-alue, mutta siihen on niin kuin kasvanut. Iska aloitti sen jo aikoinaan ja mä oon sitten niin kuin lisännyt sitä, panostanut sitä, niin siihen. Joo. Haluan panostaa. Mulla on kysymys, mikä on kuiva heinä? Mulla tekee aina, mä oon niin utelias, että mä haluan aina. No niin, nyt päästään oikein heinän ytimeen. Joo. Elikkä on nurmikko, ruohikko, nurmi. Se leikataan, niin se on rehua. Niin kuin tuore rehua. Joo. Kun se kerätään rehuksi, niin se annetaan, joku antaa päivän kuivuu, jotkut vähemmän. Mutta se on niinku tuoreeltaan, se on rehua. Se on se, mitä lehmät syö. Jos sen annetaan kuivua vähän kauemmin, niin se on esikuivattua rehua. Ja sitten se kerätään. Kun se annetaan kuivua siinä 2-3 päivään, niin että se on oikein kuivaa. Sitten se on heinää. Okay. Sama kasvi, eri aste. Vähän niin kuin jauheliha, pihvi, jauheliha, pulla, mureke. Sama asia, mutta eri muoto. Ja sä sitten myyt? Joo, sitä myös. Joo. Muun muassa hevosenomistajille ja ihan lemmikkiomistajille ja sorsillekin on mennyt. No niin. Nyt mä kärryillä. Joo. Mielenkiintoista. No mutta voidaan pistää pakettiin. Ja mä sanon vielä tässä, että tosi niin kuin sä tiedätkin, sanomattakin selvää, sanon silti, että sä teet tosi tärkeää työtä. Hienoa, että on esikuvia, jotka tekee kaiken näköistä ja on sulla on niinku, ihan sama mitä sä tekisit, musta tuntuu, että sun pelkkä persoona on sellainen niinku, varmasti ärsyttää jotain, mutta musta ärsytys pohjautuu siihen, että ne itse haluaisi olla ainakin iloisempia. Että sieltä tulee sellainen, että vitsi, olisinpa itse tollainen, mutta se ei ole se sun ajatus vaali tai sitten tulee jotain ikäviä ajatuksia, mutta tosi tärkeää, että musta tuntuu, että kun nuoret ihmiset näkee, että itse voit olla vaan tällainen iloinen ja niin kuin tehnyt mitä vain, niin se on tosi tärkeää. Kiitos, että teet sitä. Kiitos. Mä koitan jatkaa. Tähän loppuun, että kaikille jäi sitä mieli, niin se on äidiltä opittu se iloisuus. Pienestä asti, ihan sama mitä tapahtui, niin äiti sanoi aina, että onneksi. Ja jotain. Esimerkiksi joku kertoo, että hän ajoi kolariin ja lippis lensi ja auton meni ruttuun ja peura lensi ja jalka katkesi. Niin äiti sanoi aina, että onneksi ei käynyt pahin. Niin se on ihan vaan opittu asenne. Ehdottomasti. Ja sitten tietysti ihminenhän löytää onnensa maataviljelmällä. Että mulla on tämä onnellisuus tehty aika helpoksi, kun mä oon maanviljelijä.
Niin se onnellisuus siinä maanviljelyssä tulee siitä, kun mä oon pienestä asti ihan läheltä nähnyt joka kevät. Kuinka se on ihan sama, kuinka mustan jään ja lumen alva se on, niin joka ikinen kevät se vihertää. Koska joka ikinen kevät elämä voittaa. Kyllä. Vitsi. Kiitos näistä. Muista pistää podiseurantaa ja varmaan seuraat Amski da Bamski. Jos et seuraa, niin seuraa nyt ja muista seurata myös Tommi äsken. Oh yeah. Ei muuta taas se. Jes, ei muuta taas. Moi moi.